iltapäivää. Eli kaikille on tosi hauska nähdä teitä näin runsaasti paikalla. Ja meillä jatkuu tämä perinne, että meillä on näitä korkeatasoisia Ossi Somman taiteeseen liittyviä aiheita. Ja tänään meillä on täällä kunnia saada vieraaksi Petri Keto-Tokoi. Hän on metsäekologian tohtori ja sitten Rosa Liksom, kirjailija ja taiteilija. Minna Santaoja, ympäristöpolitiikan dosentti, ja tätä keskustelua johdattelee emeritusprofessori Yrjö Haila. Lämpimästi tervetuloa. Ja minä olen tämän kulttuuriyhdistys Ossi Somma ry:n puheenjohtaja Paula Hopponen, ja toivotan koko yhdistyksen puolesta teidät kaikki tervetulleeksi. Sitten esiintyjät, panelistit, voitte sitten itse esitellä vielä itseäni tarkemmin. Joo, kiitoksia alasta puolesta ja tervetuloa. Eikö tämä nyt kuulu ja videoja pitämään? Kuulemma mikrofoni toimii 6 tuntia niin, että ennen 8 pitää lopettaa. Mutta eiköhän tässä päästä keskustelussa vauhtiin. Siis teema on tämä inhimillinen luonnonhallinta, näinkö tässä kävikin. Ja siinä eräänlaisena lähtökohtana tämä taideteos, joka tuossa puolittain näkyy, joka on siis kolmijalkaisella tuolilla kököttävä kaveri, joka miettii, että kaatuisiko vai pysyisikö pystyssä. Ja tässä nyt niin kuin ajatuksena tämän tilaisuuden niin koko tematiikassa se, että ensi vuosi on Ossi Somman 100-vuotisjuhlavuosi. Tammikuussa on se syntymäpäivä ja sitten on kaikenlaista ohjelmaa siitä eteenpäin. Ja sille on määritelty teemaksi nyt ainakin alustavasti erilaisissa hakemuksissa esiintyy tämmöinen otsikko kuin ihmiskunnan kohtalokas itsepetos, kysymysmerkki, kuvataiteilija Ossi Somman varhainen varoitus monikriisistä. Että tämmöistä tematiikkaa tässä nyt lähdetään niin kuin haarukoimaan. Että tietysti Ossin taide on siellä yhtenä olennaisena virittäjänä, mutta sitten siitä nimenomaan niin kuin koitetaan johtaa erilaisia päätelmiä, arvauksia, olettamuksia, tunnelmia siihen, missä tällä hetkellä mennään. Et voisiko ajatella, että tässä ensin alkuun ihan olisi esittelykierros. Osanottijat, tuossa on toinen mikrofoni, joka tiettävästi toimii myös 6 tuntia. Että pannaan se kiertämään ja koitetaan pärjätä sillä ajalla, joka on käytettävissä. Joo, olen tosiaan Petri Keto-Tokoi. Ennen kaikkea näitä vähän koulutan metsäammattilaisia työkseen näihin metsäekologia ja luonnonsuojelu- ja vesiensuojelukysymyksiä tämmöisiin metsien monitavoitteiseen käyttöön. Ja se on se tavallaan ammatillinen tulokulma itsellä näihin asioihin, mutta tokihan näitä on sitten joutunut näitä syvempiä syntyjä miettimään myös, mitkä on näiden ongelmien takana. Kiitos, se oli napakka. Mennäänkö tästä järjestyksessä? Eli joo, hei, Minna Santaoja ja tuolla lukee vielä Lapin yliopisto, pahoittelen, unohdin järjestäjille ilmoittaa, että se on jo vanhentunut tieto. Suhteeni Lapin yliopistoon päättyi helmikuun lopussa ja maaliskuun alusta olen nyt Tampereen yliopistolla ympäristöpolitiikan yliopisto-opettajana, ympäristöpolitiikan lehtorin sijaisena ja se oli semmoinen minun, ei kuulu, täytyykö pitää lähemmä, nyt kuuluu, joo. Paluujuurille olen sieltä hallintotieteiden tohtoriksi ympäristöpolitiikasta väitellyt Yrjö Hailan opetuslapsena, jos näin sanotaan. Ja se nyt on yksi tulokulma tähän sekä Petrille että mulle oli mainittu tuolla myös tuo luonnonperintösäätiö yhteys. Se on varsin tuore meille molemmille. Eli ollaan viime kesästä asti oltu luonnonperintösäätiön hallituksessa ja koska tämä on niin tuore asia, niin sillä hatulla en nyt ehkä niin kauheasti tässä vielä ratsastelisi. Mutta ehkä mitä noiden lisäksi voisi tässä mainita, niin nuorempana varsinkin niin toimin pitkään aktiivisesti luonnonsuojeluyhdistyksissä eri rooleissa. Tampereella erityisesti ja mä katson, että se on ollut semmoinen vähintään yhtä tärkeä
korkeakoulu näihin niin kuin luontoympäristökysymyksiin, mitä on olleet ympäristöpolitiikan opinnot, ja myös sieltä niin kuin järjestötoiminnan kautta on monet mun tutkimuskiinnostukset ja näkökulmat löytyneet ja syntyneet. Nyt en ole enää viime vuosina ollut järjestötoiminnassa kovinkaan aktiivinen, siihen vähän uuvahdin, kuten monille ihmisille joskus käy, mutta pienessä roolissa olen ollut parin seuran tai parin luonnonsuojeluyhdistyksen toiminnan tarkastajana, ja sitä kautta multa löytyy kontakti myös tänne Nokialle, jos haetaan tämmöisiä aasinsiltoja, eli muun muassa Nokian luonnon, eli Suomen luonnonsuojeluliiton Nokian yhdistyksen toiminnan tarkastajana olen ollut muutaman vuoden, ja se on vähän semmoinen paperinmakuinen pöytäluonnonsuojelija rooli, mutta on aina ihana joka vuosi katsoa, että tilit on kunnossa ja rahat on käytetty siihen, mihin on tarkoitus. Ja aina ihanaa, kun tulee uusia ihmisiä, nimiä, joita ei ole koskaan ennen nähnyt, ja jotenkin se toiminta uusiutuu ja pysyy yllä ja ihmiset on aktiivisia. Mutta tämä oli nyt jo pitkä esittely ja annan vuoron Roosalle. Joo, mä oon Rosa Liksom ja kirjailija ja kuvataiteilija. Mä oon syntynyt Torniojoki-Laaksossa, asun nykyisin Helsingissä ja mulla on myös Torniojoki-Laaksossa talo, jossa vietän paljon aikaa. Mä oon ollut nuoresta asti mukana ympäristöliikkeessä, tämmöisessä skandinaavisessa ympäristöliikkeessä, jonka kautta menin asumaan Kristianiaan ja asuin siellä 5 vuotta tämmöisessä ekokommuunissa. Meillä ei ollut sähköä, mutta vesi tuli sisään, kylmä vesi tuli sisään, mutta sähköä ei ollut. Oli erittäin upea kokemus. Olen ollut mukana nuoresta asti myös rauhanliikkeessä. Nykyisin kuulun semmoiseen liikkeeseen kuin rauhan oppositio, koska rauhanaate ei ole kovin niin kuin trendikäs tällä hetkellä, vaan sodan ja militarismin tuulet puhaltaa. Niin meitä on sitten muutamia, jotka edelleen sitten haluamme toimia rauhan puolesta ja nimenomaan militarismia vastaan. Sitten tuossa oli tuo Ekosäätiö, niin mä oon tuon Ekosäätiön varapuheenjohtaja, mä oon ollut pitkään siinä toiminnassa mukana. Se on säätiö, joka niin kuin Pekka Kuusen muiston kunniaksi on perustettu, ja me nyt viime vuosina ollaan työskennelty tämmöisen kuin Uusi elonjäämisoppi kirjan parissa, joka on ilmestynyt viime syksynä joka on tämmöinen kirja, joka ei ole kvartaalissa vanhentunut, vaan siinä niin kuin luodaan tämmöistä uutta elonjäämisoppia. Siellä on tutkijoita Osmo Kuusi, Sauli Rouhinen ja niin edelleen. Siis kaikki on tutkijoita, jotka on tässä projektissa ollut mukana. Joo, kiitoksia esittelystä. Siis kun tilaisuuden otsikkona on, että näinkö tässä kävikin, niin se herättää itse asiassa useamman tasoisia kysymyksiä, joista se nyt ihan päällimmäinen kysymys on, että siis miten kävi? Ja sitten sitä seuraa se, että miksi kävi? Ja sitten jos kolmantena kysymyksessä on se, että no mitä sitten pitäisi ruveta tekemään, jos ei tykätä siitä, miten kävi. Voisi jotenkin lähteä kelaamaan auki tätä tämmöisestä asetelmasta ensin alkuun, että miten kävi. Mennään samassa järjestelmässä. Mun tekee mieli lisätä tuohon Yrjön kysymyslistaan vielä, että missä kävi. Tavallaan vähän liittyen myös siihen, miten alustit sitä ensi vuoden juhlavuoden teemaan ihmiskunnan kohtalokkaasta itsepetoksesta ja monikriisistä. Ja mä jäin sitä pohtimaan. Tavallaan me liikutaan tässä nyt aika
aika semmoisella korkealla abstraktiotasolla jossain mielessä ja niin kuin maantieteellisestikin niin hyvin niin kuin korkealla tasolla tai laajasti tarkastellaan asioita, ja mä koen sen itse aika hankalana puhua ihmiskunnasta, tai semmoinen termi, mikä varmasti on monelle tullut vastaan ja tutkimuksessa paljon käytetään, niin on antroposeeni, tavallaan ihmisen aika. Sanotaan, että elämme antroposeenissa, ja tarkoitetaan sillä sitä, että ihmisen vaikutus maapalloon on ollut niin iso, että sitä voidaan tavallaan tarkastella geologisessa mittakaavassa. Eli ollaan siirrytty holoseenista antroposeenin ihmisen aikaan. Ja se on minusta aika semmoinen arroganttikin tavallaan ajatus. Jotenkin nostetaan, vaikka ajatus on tietysti niin kuin sitä ihmisen ongelmallista ympäristösuhdetta tuoda esiin, niin samalla niin kuin nostetaan ihminen entistä enemmän niin kuin irti siitä kaikesta muusta luonnosta ja elollisesta. Ja toki sitä antroposeenikäsitettä on sitten monesta näkökulmasta myös kritisoitu, sen ongelmallisuutta, koska ihmiskunta ei ole yksi, me ei olla niin kuin yksi antropos siinä mielessä, vaan tavallaan meidän ihmisten eri puolilla maailmaa erilaisissa niin kuin ekososiaalisissa asemissa, niin meidän vaikutus ympäristöön ja luontoon on hyvin, hyvin erilainen. Eli tavallaan jotenkin sen rinnalla aika nopeasti tarvitsee minusta myös niin kuin tarkastella sitä pienempää mittakaavaa ja ihmisen mittakaavaa. Jotenkin toinen sellainen, niin en tiedä meneekö tämä nyt liikaa sivuun, toivottavasti ei Yrjön alkuperäisestä kysymyksestä, mutta toinen semmoinen niin muotikäsite, mikä paljon esiintyy, niin on planetaarinen hyvinvointi vaikka, ja planetaarinen sitä ja tätä, mitä pidän myös niin kuin samalla tavalla ongelmallisena, että ikään kuin otetaan sellainen Jumalan silmäperspektiivi ikään kuin, tai avaruusolioperspektiivi, jos niin halutaan ajatella. Katsotaan ikään kuin maapalloa kokonaisuutena, jolloin yksityiskohdat häviää ja yksityiskohdat on merkityksellisiä ja tavallaan ihmiset ja ympäristöt ja meidän niin kuin eri tilanteissa olevien vaikutusmahdollisuudet siihen, että miten kävi ja mitä voidaan tehdä, on niin kuin hyvin, hyvin erilaiset. Eli tavallaan samalla kun puhutaan siitä jotenkin ihmiskunnan tasosta ja miten tässä kävi isossa kuvassa, niin myös niin kuin palauttaisin sitä sinne pieneen kokemukseen. Mutta ehkä tämä nyt minun syötteenne tässä kohtaa. No joo, ja sitten ajattelin, että näinkö tässä kävikin, niin ehkä mä peilaan nyt vähän niin kuin omaa nuoruuteeni 80-luvulla ja ajattelin, että millaista se aika silloin oli. Silloin oli kyllä myös kylmä sota, mutta ei se näin kyynistä ja hullua aikaa ollut läheskään, tai nykyaika on. Että silloin oli itsekin ollut monissa tämmöisissä niin kuin ympäristöliikkeitä ja rauhanliikkeen mielenosoituksissa, ja jotenkin se henki oli kuitenkin semmoinen, että kyllähän nämä niin kuin hoidetaan nämä hommat, tai siis että tällä niin kuin pystytään tekemään jotakin. Et kaikkihan nämä oli jo tiedossa silloin, luontopäätö, ilmastonmuutoskin oli ihan, ei ehkä tietenkään sillä tasolla tiedossa, tiedon määrä on lisääntynyt, mutta niin kuin jotenkin musta me ollaan vaan niin kuin etäännytty siitä ajatuksesta, että me oikeasti voidaan niin kuin taklata nämä ongelmat. Et joku sellainen tahtotila on niin kuin hyvin erilainen. Ja nyt tietysti varmaan siinä tuli sitten se 90-luvun lama ja ne niin kuin aiheutti vähän omat ongelmansa, mutta sitten tuli tämä 90-luvun loppu, 2000-luvun nousukausi ja tuntui, että eihän se sitä laasta ollutkin, koska ei se nousukausi yhtään sitä parantanut sitä tilannetta oikeastaan henkisesti. Ja nyt sitten tavallaan mun mielestä me ollaan oltu niin ihan stagnaatiossa niin kuin koko 2000-luku, ainakin näissä luonnonsuojeluasioissa ihan täysin, että tehty sellaisia niin pieniä asioita, pieniä askeleita, mutta semmoista niin rohkeutta, mitään rohkeutta tehdä mitään niin isompaa, niin sitä on kyllä puuttunut. Et se johtuu ihan siitä, että meillä on niin vahvoja etujärjestöjä, esimerkiksi Suomessa, jos ajatellaan, että tämä on niin
oikeastaan voisi sanoa, no, miten se Osmo Somma täällä sanoi, että se on 3 ongelmaa muistaakseni. Ahneus, välinpitämättömyys ja asevarustelu. Ja niin kuin tiedetään, ne on hyvinkin ajankohtaisia teemoja kaikki. Tietysti ahneus ja välinpitämättömyys on ongelma, perusongelmia koko ajan. Ja nyt meillä on vielä sitten tämä kiihtynyt asevarustelu tässä. Ollaan pudottu tämmöiseen ihan hulluuden hiilenkirnuun kyllä. Missä niin kuin nyt on unohtunut oikeastaan ihan kaikki semmoinen niin kuin tärkeät asiat. Vaan sen takia, että pitää rakentaa rautaa. Toisaalta ymmärrettävistä syistä kyllä. Sehän ei sinne olisi haluttu joutua sinne hiilenkirnuun. Euroopassa varmasti se on vähän niin kuin pakotettu ulkopuolelta. Mutta tuntuu, että nythän nämä on niin kuin jäänyt, jos katsoo vaikka ihan uutisointia, niin joku ilmastonmuutoskysymys vaikka tai luontokato, niin on nyt ihan niin kuin marginalisoitunut tässä vuoden 2022 jälkeen. Semmoisina niin kuin politiikan aiheina, sellaisilla jo niin kuin tarvitsisi tehdä jotain. Että näinkö tässä kävikin, että lupaavasta alusta huolimatta niin kuin nyt sitten ollaan tämmöiseen ihmeellisen kyynisyyden ja nihilismin aikakauteen sitten jouduttu ja itse asiassa kaikki resurssit menee nyt sellaiseen joko niin kuin toisten tuhoamiseen tai sen tuhoamisen niin kuin ehkäisemiseen, niin se on se, mihin nyt niin kuin tarvii laittaa valtavasti resursseja. Sehän tiedetään kyllä, mistä ne sitten pois on, että ainakin ne on ihan varmasti pois näistä ympäristöongelmien ratkaisemisesta tällä hetkellä. Että aika huonosti, jos sitä sanoo, että näinkö tässä kävikin, niin ei tällä hetkellä näytä kauhean valoisalta. Joo, totta. Tässä on hyvin paljon kaiken näköistä, mikä todella hämmästyttää mua, mutta niin, sanotaan niin kuin maailmanlaajuisesti tai ainakin siis länsimaiden osalta, niin Venäjän mukaan luettuna, niin suurin muutos on kyllä tämä kansainvälisen sopimusjärjestelmän niin kuin purku, joka on käynnissä ja joka alkoi vähän aikaisemmin jo, mutta Trumpin astuttua Yhdysvaltain presidentiksi tämä menee nyt huminalla läpi. Eli kaikki ne järjestelmät YK:ta myöten, jotka luotiin toisen maailmansodan jälkeen, Yhdysvallat irtisanoutuu kaikista näistä ja on jo osasta irtisanoutunut myös niin kuin tähän pakettiin kuuluu myös se, että Yhdysvaltain nykyisen hallinnon mielestä ilmastokriisi on Kiinan ja Euroopan unionin salajuoni. Että tälle tasolle ollaan menty ja se todella niin kuin, se kylmää kyllä todella pahasti. Sitten toinen, tämä on ollut suuri järkytys mulle, mutta seuraava järkytys on myös nimenomaan tämä ajatus siitä, että Euroopassa, että aseistaminen on rauhan tae. Eli jokainen Euroopan maa pitäisi saada omat ydinaseita pitäisi tuoda Suomeen, jotta tämä ydinaseen peloite niin kuin takaisi rauhan, joka ajatuksena on mun päässä täysin järjetön. Ja tavallaan se, että kaikesta, niin kuin sitten jos mennään niin kuin valtioiden tasolle, kaikista muusta leikataan. Ja yleensä leikkaukset maksaa köyhät ihmiset, mutta asevarustelun piikki on auki. Niin paljon kuin Suomenkin armeija haluaa lisää kalustoa, lisää aseita, piikki on auki. Ja täytyy aina muistaa, että köyhät maksaa sen. Rikkaat ei maksa niitä aseita. Ja tämä on niin kuin todella suuri järkytys, kun mäkin kuitenkin jo pitkän elämän aikana, niin täällä on ihmisiä, joilla on pidempi elämä kuin mulla on ollut, mutta
Tämä on niinku asia, jota mä en todellakaan osannut odottaa. Sitten jos mennään Suomen tasolle, niin yksi kansa, joka on ihan valtava muutos, on se, että Suomi ei ole enää rauhanrakentaja. Me ollaan totuttu siihen jo Kekkosen ajoista lähtien, että Suomi pyrkii rauhanrakentajaksi eri niin kuin konfliktien välillä. Ja tätä ajoi myös Pekka Haavisto, tätä ideaa. Nyt meillä on sellainen presidentti, joka ei todellakaan aja tätä ideaa. Ja siinä mielessä Suomi on menettänyt tällä hetkellä Saudi-Arabialle sen paikan, mikä meillä voisi olla. Eli tässä niin kuin tämmöiset pienet sivallukset tähän alkuun. Ja näistä sivalluksista sitten tietysti päästään jatkamaan. Ja se, mikä minua itseäni on oikeastaan, ja me liikutaan nyt vielä, mä olen Minnan kanssa ihan samaa mieltä siitä, että ei kannata liian pitkäksi aikaa jäädä pohtimaan tämmöisiä ikään kuin globaali viitan alle siirtyviä asioita, vaan sitten koittaa vähän löytää niitä myöskin tärkeitä eroja sieltä sisältä. Koska sieltä tärkeiden erojen piiristähän voi sitten löytyä joku semmoinen, joka voi lähteä kasvamaan, ja joku toinen, joka soisimme niin kuin painuvan sivuun. Ja ainahan kaikki todellisuus on niin kuin monimuotoista. Mutta vielä tähän yleisempään tasoon, niin se mikä mua on askarruttanut aika lailla on, että miten tätä murtumaa, tässä on nyt tullut hyvin selvästi esiin se, että jotenkin tässä kävi. Tässä, missä me nyt eletään. Onko tässä nyt sitten tämä kirjasto vai onko tässä Eurooppa vai onko tässä koko ihmiskunta? Luultavasti kaikki jossain mielessä. Että jotenkin tässä kävi aika ikävästi. Että onko tämä nyt, kun halutaan ymmärtää tätä tavallaan niin kuin sellaisena historiallisena vaiheena, niin onko siinä kysymys vähän niin kuin suhdannetyyppisestä, jota tietysti taloustieteilijät mielellään puhuu siitä, että asiat välillä menee hyvin ja välillä vähän huonommin, että tulee vähän tämmöisiä aallonkohtia ja sitten taas noustaan ja tämmöistä helluliikettä. Mutta sehän ei välttämättä pidä paikkaansa. Ja siihen itse asiassa just tämä monikriisin ajatus niin kuin tähtää niin kuin ymmärtämään sitä, että jotain niin kuin uuden tyyppistä on olemassa siinä, millä tavalla erilaiset ongelmat liittyy toisiinsa. Ja tässä nyt on sitten, jos tässä nyt on eletty jo joitakin vuosikymmeniä, niin mä tämän oman ympäristöaktivismiharrastukseni mä löysin 60-luvun puolessa välissä suunnilleen, josta nyt on jonkun verran kulunut aikaa, jolloin nousi nämä niin kuin ympäristömyrkyt ja tämmöiset asiat, ja aktiivisena lintuharrastajana niin kuin hermostui siitä, että tuli erityisesti Ruotsissa tietoja siitä, että siemensyöjälinnut kuolee, koska ne syö pelloilta elohopealla peitattuja jyviä ja saa myrkytyksiä. Sitten tietysti oli isot petolinnut, jotka keräsi itseensä näitä klorattuja hiilivetiä, DDT ja niin poispäin. Ja silloin on niin kuin vastassa sellainen tilanne, että mä en ymmärrä mitä tapahtuu ja jotain pitää ruveta tekemään. Ja mä luulen, että nyt on vähän samantapainen tilanne, että vallitsee laaja, siis siinä mielessä niin kuin murros, uuden tyyppinen murrosvaihe, että vallitsee suuri epätietoisuus, joka liittyy just siihen, mistä äsken kuultiin, niin kuin vähän eri näkökulmista, mutta ja silloin tulee semmoinen suuri epätietoisuus, että mitä nyt sitten ruvetaan tekemään. Ja siihen tietysti vielä, jotta tätä asiaa niin kun pääsee pohtimaan vähän vielä pidemmälle, niin mua on suuresti askarruttanut se kysymys, että näkyykö ympäristökysymykset oikeasti siinä, mitä tämmöisessä maailmassa, kun sanotaan, että maailmassa tapahtuu sitä ja tätä ja tota, niin missä siinä niin kuin ympäristökysymykset oikeasti tulee näkyviin ja onko siellä jotain tarttumakohtia, joista voisi sitten päästä vähän eteenpäin? Jos semmoista heterogeenista, semmoista monimuotoisuuden aineesta,
että olisi jotain, mihin voi tarttua ja koittaa lähteä viemään sitä eteenpäin. Ja taas sitten siis nämä rauhan kysymys on tietysti aina semmoinen. Mutta sitten se, että kun tässä valtavirtaa poliittisessa taloudellisessa keskustelussa oikeastaan ympäristöllä ei ole missään vaiheessa ollut oikein kunnollista sijaa. Mulla oli suuri hämmennys silloin, kun oli tämä talouskriisi 08 ja siitä eteenpäin. Ja silloin itse asiassa koitin lukea aika paljon sitä sen-aikaista analyyttistä kirjallisuutta, niin ei kukaan missään kytkenyt tapahtumakulkuja mihinkään niin kuin ympäristöön liittyvään. Vaan siinä ajatellaan, että talous ja siihen ripustautuva poliittinen järjestelmä ikään kuin elää omaa elämäänsä ja siellä juurilla. Mutta mä luulen, että tässä suhteessa tilanne on nyt muuttunut. Että jossain mielessä, huolimatta siitä, että USA-hallinnon niin kuin piirissä koitetaan ja pystytään aika taitavasti, aika tehokkaasti tunkemaan ilmastonmuutos niin kuin tämmöiseksi vasemmistolaiseksi alajuoneksi. Tai Kiinan ja Euroopan yritetään riistää Yhdysvaltoja. Niin mä luulen, että siinä huolimatta se on jossain siellä alla. Ja sitten niin tietysti väestön niin kuin pakolaisuus, jollain tavalla se nousee sieltä kuitenkin jossain muodossa. Ja nyt niin kuin se iso kysymys, tai yksi semmoinen todella kiinnostava kysymys vielä vähän tämmöisellä leveämmällä tasolla on se, että löytyykö semmoisia niin kuin ympäristöön liittyviä, ympäristöongelmiin liittyviä näkökohtia, jotka olisivat hiukan konkreettiset, hiukan jäsentyneempiä, joista voitaisiin päästä eteenpäin. Et tuleeko teille mitään? Saatteko se kiinni tästä ajatuksesta tietysti, on se ensimmäinen kysymys. No, mä voin sanoa jotain. Ai sori, mä katsoin sun. Meillä on omat. Joo. Kyllä mä ymmärsin tai luulen ymmärtäväni, mitä sä tarkoitat. Ja jos ajatellaan niin kuin historiaa, jos ajatellaan ensinnäkin tätä aaltoliikettä, jos ajatellaan poliittista aaltoliikettä, taloudellista aaltoliikettä, niin se liikehän on nähtävissä. Ja politiikassa myös yleensä, niin kuin raasti yleistäen on mennyt niin, että se vastavoima tulee. Jos me ajatellaan vaikka Venäjän historiaa, niin milloin oltiin länsisuuntautuneita, milloin taas oltiin niin kuin slavofiileja, ja taas tuli vastaliikke länsisuuntautumiseen, taas niin kuin suuntauduttiin itään niin kuin yhtenä esimerkkinä, että se vastaliike on aina tullut sielläkin. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin tätä, että mitä, nyt mä menen jo vähän eteenpäin, mutta mä heitän vaan tänne, että niin kuin jos ajatellaan historiaa taaksepäin, niin miten muutokset ovat tapahtuneet? Niin kun, muutokset on tapahtuneet, lähteneet aina pieninä virtoina, puroina virtaamaan. Jos ajatellaan vaikka Vietnamin vastaista liikettä, niin se lähti hyvin pienestä liikkeelle ja tämän liikkeen ansiosta Vietnamin sota loppui. Samoin jos ajatellaan Gandhia, että hän nousi tämmöistä valtavaa suurvaltaa vastaan, joka tuntui ajatuksena täysin mahdottomalta, mutta vähitellen häneen liittyi niin paljon ihmisiä, että Intia itsenäistyi. Ja näitä esimerkkejä on todella paljon, mutta että nyt tällä hetkellä me eletään nyt semmoisessa aikaa, niin kuin mun nähdäkseni, että melkein kaikki rakenteet niin kuin rytisevät. Ja uusia rakenteita ei ole vielä tullut. Ja niin kuin, nämä rakenteet rytisevät nyt todella niin kuin, suurella voimalla Yhdysvalloissa, ja sehän väistämättä heijastuu myös Eurooppaan. Ja minkälaisia uusia rakenteita syntyy, riippuu myös kaikista meistä.
Mutta tilanne on tällä hetkellä se, että ihmiset ei ole valmiita nousemaan nuorisoa lukuun ottamatta, Elokapina nuorisoa lukuun ottamatta, ei ole valmiita nousemaan barrikadeille ympäristökysymysten esimerkiksi tiimoilta tai ilmastokriisin tai teknologiat, jotka ovat aivan karkaamassa meidän käsistä. Me ollaan kaikki täällä niin kuin huulipyöreinä, kun tämä suuri kiihdytys vaan niin kuin rullaa eteenpäin. Ja yksi niin kuin todella niin kuin mun mielestä kokonaisuus on nämä teknologioiden kehittyminen. Sinne kuuluu kaikki nanoteknologiat, virukset, tekoäly, ihmisrobotit, kaikki tämmöiset, jotka ovat jo läsnä ja suuremmassa mittakaavassa yhden askeleen päässä. Tämä muutos on ollut ja tämä suuri kiihdytys niin valtava, että me ollaan kaikki ihan äimänkäkenä. Ja siinä piilee se vaara, että me ei olla herätty. Joo, tästä lähti monen näköistä sekalaista ajatusta. Saa nähdä, tuleeko tästä, hyvät ajatukset on sekavia. tuleeko tästä nyt mitään koherenttia jotenkin tuosta, mitä Rosa sanoit, myös monen näköistä. Ensinnäkin se, että nyt kun seurataan mitä Yhdysvalloissa tapahtuu, niin missä määrin tavallaan se, mitä siellä niin kuin hallinnon johtoportailla tapahtuu, niin onko meillä riittävän kypsiä niin kuin instituutioita pistämään kampoihin sille tavallaan hulluuden hiidenkirnulle, taisi olla Petrin hieno ilmaus. Mä mietin sellaista omaa henkilökohtaista kokemusta. Monta vuotta sitten olin ympäristöministeriössä kesäharjoittelijana, kun olin ympäristöpolitiikan opiskelija. Ja silloin oli just Johannesburgin kestävän kehityksen konferenssi menossa. Ja sain seurata vierestä, kun siellä faksattiin Suomen kantoja sinne Johannesburgiin. Ja se oli jotenkin todella huikeeta, mistä se Suomen kanta muodostuu ja tavallaan siinä se faksilla lähtee sinne kansainväliseen kokoukseen ja jotenkin se, että minkälaiset instituutiot meillä on niin kuin käsittelemään ja pistämään kampoihin silloin kun meno muuten niin kuin yltyy ihan hulluksi. Ja tuosta niin kuin aaltoliikkeestä mun tuli myös mieleen niin kuin ympäristö- ja luontokysymyksistä niin kuin aktivismin aaltoliikkeet myös. Puhutaan ympäristöliikehdinnän aalloista, joita on, olikohan niitä nyt 4 tai 5 tutkimuksen mukaan erilaisia aaltoja tässä ollut. Ja kun mietitään vaikka Koijärveä ja sitä niin kuin suoraa kansalaistottelemattomuutta, kun siellä kytkeydyttiin kaivinkoneisiin, niin siinä on jotain samantapaista, mitä nyt on Elokapinan toiminnassa. Ja niin kuin Rosa sanoi, niin nuorisoon tietysti laitamme toivomme, mutta samalla emme voi niin kuin pestä käsiämme sillä ja ajatella, että nuoret hoitaa, että nuoret ihmiset on ne, jotka täällä pisimpään tämän tilanteen, kehittyneen luodun tilanteen kanssa joutuvat elämään ja niitä sotkuja siivoamaan. Ja samalla sitten mietin niin kuin yliopistoa, joka on mulle se tutuin jotenkin konteksti ja ympäristö ja sitä jotenkin ilmapiiriä, missä sielläkin hyvin paljon tänä päivänä eletään. Siellä on hyvin vahva semmoinen uusliberaali talousajattelu vallalla, tutkinto putkeen ja ulos ja kaikkea mitataan numeroissa ja rahassa ja ihmisten tuottavuutta ja mitataan julkaisuja ja kaikenlaisia indeksejä ja kertoimia, mitä kukin on saanut aikaan. Ja jotenkin tästä sellaisena niin kuin yleisenä yhteenvetona, jonkinlaisena niin kuin osadiagnoosina tähän kysymykseen, että mitä tässä kävi ja miksi tässä kävi näin, niin musta tuntuu, että meillä on niin kuin aikuisuus hukassa. Tai se on semmoinen niin kuin mun yksi oma selitys tai diagnoosi ollut tähän tilanteeseen ja monella tasolla se niin kuin yksilötasolla, mutta jotenkin laajemmalla yhteiskunnan tasolla
aikuisuus hukassa. Jos puhutaan monikriisistä, niin mun mielestä me voidaan puhua myös aikuisuuden kriisistä ja jotenkin siitä, että ehkä me ollaan ymmärretty aikuisena oleminen väärin. Ja mä tarkoitan sillä esimerkiksi sellaista, muistan joskus opiskeluaikoina luin jonkin filosofin tekstin, jossa hän kirjoitti infantiilista ajankäytöstä, niin kuin lapsellisesta ajankäytöstä. Ja se osui muhun silloin semmoisen johonkin arkaan kohtaan ja tulkitsin sen niin tavallaan, että pitää olla tuottelias, pitää olla tehokas, pitää tehdä koko ajan vähän niin kuin enemmän ja käyttää aikaansa siihen niillä säännöillä pelaamiseen, siihen tuottavuuspelin pelaamiseen. Mutta nyt tavallaan iän myötä sen niin kuin aikuisuuden versus infantiiliuden näen hyvinkin eri tavalla. Tavallaan mun mielestä se, mikä mä silloin ehkä ymmärsin väärin niin kuin infantiiliutena, on juuri sitä niin kuin semmoista lapsellista ajankäyttöä, että miksi me pelataan niitä niin kuin tehokkuus- ja talouspelejä. No, toki aina ei ole valinnanvaraa, mutta että aikuisuuteen kuuluu paljon muutakin kuin se, että kuinka tehokkaita ja tuottavia me ollaan ja siinä päästään mun mielestä myös taiteeseen ja siihen, mikä Elokapinassa sitten taas näkyy hyvin, mutta on ehkä jäänyt julkisessa keskustelussa pienempään rooliin semmoinen ilo ja leikki. Ja sen tuominen esiin tavallaan osana aktivismiana ja osan sitä niin kuin vastavoimaa sille semmoiselle hyvin kyyniselle, synkälle puheelle, mikä nyt on, kun katsotaan nyt vaikka kansainvälistä politiikkaa ja muuta, että se on sellainen, mikä meidän täytyy säilyttää ja mitä täytyy mun mielestä niin kuin entistä enemmän tuoda esiin ja siinä niin kuin tarvitaan kaikki mahdolliset keinot ja kanavat ja taide on muun muassa siinä mun mielestä valtavan hieno ja Ossis on erinomainen esimerkki, että vaikka siellä on niin kuin monien tai kaikkienkin töiden taustalla semmoinen syvä huoli ja yhteiskunnallinen kritiikki, niin siellä on aina minusta löydettävissä se pilke silmäkulmassa ja semmoinen niin kuin ilon kautta myös tuotu se kritiikki. Siinä sekavat ajatukset. No joo, jos ajattelee oikeastaan pikkusia konkreettisemmalla tasolla, haluaisin tuoda just, että mistä niitä kyllä mäkin uskon, että kyllä se täytyy lähteä täältä. Ei se mistään musta lähde yksittäisistä ihmisistä, ei meillä ole muita toimijoita oikeasti. Eli kyllä näistä ruohonjuuritasolta ja itse kunkin valinnoista ja siitä, että kuinka paljon on valmis panemaan itseään likoon. Sitähän se tulee vaatimaan. Kaikki muutokset on vaatinut sitä ja joitakin se on vaatinut hyvin paljon sitä, mutta niin kuin, täytyy päättää, että minkälaista kehitystä haluaa tukea. Jos mä tuon tämän vähän täällä mulle tutulle metsäpolitiikan foorumille, niin onhan se ollut aika raskasta seurata, että miten näitä on Suomen hallituksen, MTK ja metsäteollisuuden taholta niin pyritty vesittämään ihan jokainen tämmöinen aloite, on se sitten niin kuin tulee sitten EU-tasolta tai kansallisesti tai YK-tasolta, niin jokainen se käy läpi sellaisen mankelin, jossa se täydellisesti vesitetään, sillä että siitä ei oikein jää mitään käteen. Tämä on ollut aika raskasta seurata. Puhutaan nyt sitten vanhojen metsien suojelusta, mikä on nyt hyvin ajankohtainen asia, tai puhutaan nyt sitten vaikka laajemmin jonkun EU-biodiversiteettistrategia tai ennallistamisasetuksen tai ihan minkä tahansa niin kuin tämmöisen aloitteen niin kuin toteuttamista Suomessa, niin aina se, kun sä käyt on tietyn niin kuin etupoliittisen niin kuin vesittämisprosessin läpi, niin sen jälkeen oikein mitään ei tapahdu, mitään ei niin kuin jää jäljelle, muuta kuin jotain ihan murusia. Ja tämä vaan toimii niin kauan, kun nämä järjestöt on niin vahvoja. Meillä on hyvin vahvoja etujärjestöjä, joilla on vahvat suhteet poliitikkoihin. Ja kyllä ne syyt, jos mä sanon, että pohjimmiltaan, että miksi esimerkiksi Suomen metsien luontokadon etenemisen pysäyttäminen on epäonnistunut.
epäonnistunut. Sitähän se on. Se jatkuu edelleen eikä ole saatu nokkaa nousemaan. Niin kyllä se onkin 3 syytä ja kaikki ne alkaa M-llä ja yhdessä niissä on 3 M. Eli MTK, Metsäteollisuus ry ja maa- ja metsätalousministeriö ja niiden semmoinen niin kuin pyöroovi. Siellähän kiertää ne samat ihmiset, kiertää näistä organisaatioista toisessa. Ne jakaa niin kuin sen saman ajatusmaailman ja arvomaailman ja etupoliittiset intressit. Ja ne vaan niin kuin, jos vähän tarkastelee asiaa tarkemmin, niin myös on hyvin pitkälti myös samoja ihmisiä. Ne vaan on välillä jossain toisessa organisaatiossa, sitten taas toisessa. Ja tämä muodostaa semmoisen niin kuin tavallaan tämä porukka, niin se vesitystyö sitten käytännössä tekee. Ja se, että heillä on hyvät suhteet poliitikkoihin tai riittävästi rahaa käytettävissä. Ja mä en näe, että tämä pitäisi rikkoa tavalla tai toisella tämä systeemi. Tämä tämmöinen niin kuin valtarakenne, johon se perustuu se, että näissä toistuvasti niin kuin epäonnistutaan kaikkien ympäristötavoitteiden saavuttamisessa. Sen takia niitä ei saavuteta. Miten sitten yksinkertaisesti pitää lähteä enemmän sieltä ruohonjuuritasolta. Kyllä mä sanon, että kaikilla, joilla tässä asiassa on jotain toimijuutta, eli tietysti esimerkiksi metsäomistajat voi tehdä omia ratkaisuja. He voi toimia toisin. He ei tarvitse olla tässä niin mukana eikä toimia sen ehdolla. He voivat tosiaankin toimia ja päättää itse, missä haluavat olla mukana ja minkälaista metsien käyttöä harjoittaa. Sitä pitäisi niin vahvistaa sitä tämmöistä itsenäistä toimijuutta. Ja samoin myös uskon, että kyllä se pohjimmiltaan tulee vaatii tämmöistä ruohonjuuritason aktivismia. Niin kuin Elokapina on yksi muoto, siitä voidaan olla tietysti hyvin erilaisia muotoja, erilaisia toimintatapoja, mutta se pitää vaan niin kuin volyymiltaan niin kuin monikymmenkertaistua, siis se niiden ihmisten joukko, jotka tähän on niin kuin valmiita osallistumaan ja tekemään aktiivisesti sitten jotain sen eteen, että asiat muuttuu, sitä se vaatii. Enemmän joukkovoimaa. Se on oikeasti se ainoa, millä sitä voidaan muuttaa, ei mun nähdäkseni. Eikä tätä pidä jättää niin kuin semmoiseksi, nyt on paljon se, että tämä tuoda yksilötasolle, että jokaisen yksilölliset valinnat. Joo, kyllä, mutta ei se riitä. Kyllä se täytyy myös, se voiman täytyy ulottua myös sinne niin kuin poliittisiin rakenteisiin ja järjestelmään. Sitä täytyy muuttaa myös ja silloin se vaatii kyllä paljon suurempaa joukkovoimaa kuin se, että päätän, että syönkö tänään kasvisaterian ja muuta. Kyllä se tuntuu aika absurdilta tietysti, että niin kuin, tässä itse asiassa eilen just ajattelin, niin kun nyt sattumalta nyt sitten söin kasvisruoka-annoksen, ihan sitten samaan aikaan ajattelin, että joo, täällä sitten niin Ukrainassa niin räjäytetään. Venäläiset räjäyttää infrastruktuuria tuolla ihan työnään, niin kuin Ukrainassa ja ukrainalaiset räjäyttää jotain Venäjän öljyalostamoita. Ja mä tässä valitsen niin kasvisruoka-annoksen. Mutta se on sellainen asia, mitä mä sillä hetkellä pystyy vaikuttaa noihin asioihin. Mä en kauhean paljon koe pystyä, niin voi. Mutta kauhean pieneltähän se tuntuu. Joo, sä otit hyvin esille tämän metsäteollisuuden ja me kaikki tiedetään, että mitä meillä täällä Suomessa on. Meillä on metsiä ja järviä, jotka puolet järvistä on jo täysin tuhoutuneet, koska suot ojitettiin ja laskettiin nämä humusvedet järviin. Koskee myös mun kotikyläni järveä, joka on pelkkää humusta. Ja kun ajatellaan sitä, että jos vähänkään pidemmällä tähtäimellä katsotaan, niin Suomen niin kuin valtiona olisi järkevää ajaa semmoista metsäpolitiikkaa, jotta meillä myös tulevaisuudessa olisi niitä metsiä. Mutta näin ei tapahdu, vaan nyt kaadetaan, tästä kun mä lähden tuosta stadista niin kohti Rovaniemeä, niin mitä pohjoisemmaksi mennään, sitä pidemmät ovat rahtijunat, jotka ovat täynnä erilaista puutavaraa.
kilometrien mittaisia junia, joita mä en ole koskaan aikaisemmin elämässäni nähnyt. Sitten kun mennään siihen, että mä olin Kemijärvellä pari päivää sitten, ja Kemijärvellä on ollut 15 000 asukasta vielä ehkä 15 vuotta sitten, 20 vuotta sitten. Siellä oli silloin selluloosatehdas, kannattava selluloosatehdas, joka lakkautettiin. Ja nyt siellä on, oliko se 4000 ihmistä, kaikki muut on lähteneet. No mitä tämä tarkoittaa niille jäljelle jääneille? Siinä on yksi kysymys, että niin kun tällä perustellaan meidän metsien tuhoamista nimenomaan työpaikoilla. Miten me saataisiin sellainen maailma, että näille ihmisille löytyisi työtä, jotka eivät ole metsäteollisuuden palveluksessa? Ja ennen kaikkea järkyttävää on se, että mä olen tämmöisessä metsäakatemiassa, joka on tämmöinen 10 päivän juuri metsäteollisuuden järjestämä kurssi sen puolesta, että kuinka hienoa on metsäteollisuus ja kuinka upeasti kaadetaan suomalaiset metsät. Niin se, että niin kauan kuin mä muistan, on puhuttu siitä, että selluloosasta pitäisi päästä eteenpäin. Että Suomen ei pitäisi olla tämmöinen raaka-aineen tuottajamaa, joka vie selluloosaa Kiinaan esimerkiksi. Me ei olla päästy yhtään siitä eteenpäin. Me ollaan edelleen, meidän metsät menee selluloosaksi, jota viedään ulkomaille. Ja tämä on niinku todella karvas juttu niinku niellä, että miksi me ei päästä edes tuotekehittelyssä yhtään askelta eteenpäin. No sitten kun ajatellaan tätä luonnonperintösäätiötä, joka on pieni hiekka suurella aavikolla, se on erittäin upea ja tärkeä juttu. Se on juuri se pieni puro, josta lähtee, joka on pieni turva metsien suojelulle, vanhojen metsien suojelulle. Eli ihmiset lahjoittaa rahaa luonnonperintösäätiölle, joka hankkii vanhoja metsiä luonnonsuojelualueeksi. Ja näillä metsillä on tietyt kriteerit. Mitä voi niin kuin metsänomistaja tehdä, jota tässä niin kuin siivitettiin? Mä oon itse metsänomistaja, koska perin paljon metsää Lapissa. Mä oon niin kun laittanut nämä metsät yksityiseksi luonnonsuojelualueeksi, koska ne eivät vielä ne eivät ole vanhoja metsiä. Sitä ainoastaan yksi metsä on vanha metsä, muut on talousmetsää. Eli että täytyy ottaa muutamat vuosikymmenet sitten, että niistä saadaan vanhaa metsää. Mutta ajatelkaa mikä paradoksi, mikä looginen jatke. Me eletään rahan maailmassa ja vain rahalla sä voit pelastaa metsää. Ja tämä niinku tuntuu äärimmäisen hullulta, koska tämä ylipäätänsä tämä ajatus, että miten joku voi omistaa metsää tai maata. Bill Gates on maailman suurin yksityinen maanomistaja. Ja monet IT-miljonäärit omistavat paljon maata ja metsää. Eli ne, joilla on rahaa, voi ostaa. Ja ne, jotka ymmärtää, voivat sen suojella, sen oman pienen metsänsä. Eli joo. Niin, nyt oikeastaan ollaan siirtymässä aika lailla siihen, ja just sehän on todella niin kuin hyvä lähtökohta tässä, kun mietitään siis sellaista kysymystä, että mitä me nyt sitten oikeastaan voimme kaikki tehdä, niin että sehän on vain yksi juttu, että syökö tänään kasvisruokaa vai jauhelihapiivin. Ja paljon sen päälle rakentuu sitten kaikki sellaiset asiat, mitä voimme tehdä niin kuin niissä
toiminnallisissa yhteyksissä ja toimintaympäristöissä, missä me toimimme. Ja tästähän nyt päästään sitten kyllä niin kuin Ossi Sommaan yhtenä tämmöisenä, niin kuin, tietysti silloin äkkiä tämä rima nousee aika korkealle, jos kuvittelee ottavansa mallia siitä, mitä Ossi teki, mutta siinä on semmoisia aineksia, joista nyt ainakin siis 2 semmoista ihan välittömästi hänen niin kuin toiminnassaan esiin nousevaa tekijää on tietysti ensinnäkin, en mä tiedä mihin järjestykseen ne pitäisi pistää, mutta se mikä niin kuin ilmenee, että kykenee materiaalisesti tekemään, tuottamaan sen kaltaisia, puhutaan nyt taideteoksista, sen kaltaisia tuloksia, jotka kantaa valtavaa symboliarvoa, jotka sen symboliarvonsa kautta sitten niin kuin nostaa esiin asioita, joita välttämättä kukaan ei tulisi ajatelleeksi ilman sitä. Et tässähän tänne on otettu valittu muutama kuva. Mä voisin, jos mä nyt löytäisin tästä, jotka ilmentää juuri sitä, että jollain aika nokkelalla jutulla voi saada esiin. Tässä on Petrin ottama kuva. Kerropa, miksi otit tämän tänne esiin. Ei näy nyt tuolta. Jostain syystä. Oho. No siihen tarvitaan nyt jotain teknistä opastusta. Onko se toimiksi tässä? No niin, joo, noin. Joo, mä valitsin tää viimeinen kuntourheilija nimeltään oleva teos, jossa siis on tämmönen palanut jo osittain rakennus, tai edelleenkin palava, on tuhoutunut rakennus ja sitten sen päällä on tämmönen viimeinen kuntourheilija, joka polkee vimmatusti polkupyörää, mutta tarkkaan katsotaan, niin sehän on niinku toi takapyörä onkin tuolla niinku edessä. Elikkä hän niinku ikään kuin polkee, mutta ei pääse eteenpäin, vaan niinku taaksepäin, eikä vielä niinku kauemmas ratkaisusta ja kauemmas omasta itsestään ehkä mä ajattelin. Mutta niinku olennaista on se, että mielestäni tämä kuvaa hyvin tätä nykyaikaa. Et tietysti tämä symboliikka, että tämä talo tässä palaa, niin sitä ei tarvitse varmaan hirveästi selvittää. Se palaa aika monella tasolla nyt sekä ympäristön osalta että ihan tämän sotimisen ja asevarustelun ja tämmöisen niin kuin totuuden vääristelyn ihan niin kuin meillähän palaa niin kuin myös totuus tällä hetkellä aika pahasti, eli semmoinen lähes pyrkimys mihinkään totuudellisuuteen, eli valheet rehottaa ja niitä käytetään. Ja selvästi tämä niinku trumpismi ja muu, niin se niinku vielä kiihdyttää tätä, että se niinku on todellakin tämmöisessä totuuden jälkeisessä ajassa. Monella tasolla niinku on ihan selvää, että talo palaa, mutta sitten niinku mielenkiintoinen on tämä pyöräilevä hahmo, joka sitten kuitenkin niinku yrittää jotenkin pitää itsensä kunnossa, kovalla treenaamisella, niinku tuloksenteko kunnossa, niinku tavallaan semmoisen rakennuksen päällä, joka on juuri niinku kohta luistumassa, mutta hän yrittää edelleen vimmatusti pitää itsensä niin hyvänä tuotannon tekijänä, mutta samalla niin kuin ikään kuin polkee väärään suuntaan, eli ihan kauemmas niin kuin itsestään ja omasta itsestäänkin mielestäni, niin kuin omasta luonnostaan vieraantuu vaan entistä enemmän ja myös poispäin kaikista ratkaisuista, koska hän nyt keskittyy tähän yksilölliseen suoritukseensa tässä niin kuin tämän järjestelmän yhtenä rattaan. Ja sen takia näyttää huonolta vähän, että miten tässä sitten on muuta käy. Tämmöistä symboliikkaa minä tässä näin. Niin juuri semmoista symboliikkaa, joka sitten kääntyy myöskin nurinpäin, että voisi toimia myöskin toisin. On varmaan ainakin toi pyörän suunta täytyy muuttaa ensiksi, sitten pitää aloittaa, tai sitten satumaan vaikka toiseen suuntaan.
Eli jollain tavalla sitten pitäisi ehkä sitten kuitenkin polkea toiseen suuntaan kuin siihen suuntaan, mikä on niin kuin synnyttänyt nämä ongelmat. Et niitä ei ehkä ratkaista sillä, että me entistä vimmatummin vaan poljetaan siihen suuntaan, mikä on nimenomaan saanut tuon talon tuossa palaa. Tähän voisi ehkä ottaa sen, onko se mitä se minulle kuuluu? Joo, katsotaan. Työn. Jos hyvin käy, niin mä löydän sitten. No. Ja nyt täytyy toivoa, että sitten olisi vielä tuolla. No. Oi, nyt meni jo Ei kuulu. ohi. Se vilahti, mutta meni varmaan henkemaan. Otetaan tosta ja... Kyllä mä luulen, että tästä selvitään. Meillä on aikaa vielä 5 tuntia. Joo, tämä oli yksi, mikä mulle nousi esiin, kun katselin Ossin töitä nyt tähän ennen tätä tilaisuutta. Ja jotenkin mielsin sen myös eräällä tavalla pariksi tähän Petrin esiin nostamaan kuntourheilijaan. Jotenkin tässä voi ajatella, että kuntourheilija suorituksen jälkeen lepäilee, mutta ei näytä kovin hyvinvoivalta kuitenkaan. Ja mä en tunne tätä kontekstia tavallaan, tai tämän työn historiaa en tunne siis, mikä on Ossi Somman tavallaan se ajatus, mistä tämä on lähtenyt liikkeelle, mutta toisaalta mun ajatus taiteesta ja taiteen kokemisesta on myös sellainen, että sitä ei välttämättä tarvitse tietää, mitä taiteilija on halunnut sanoa, vaan myös ihminen voi sen tulkita ja lukea siitä omasta näkökulmastaan ja vaikka nyt tästä ajankohdasta, missä ollaan. Ja Ossin monissa töissä on tuoli, mutta yleensä hyvin erinäköinen tuoli, mikä on sitten taas tässä on tämmöinen lepotuoli, joka ei niinkään tässä ole semmoinen vallan symboli, mutta kylläkin se hyvin paljon semmoisen niin kuin, yksilökeskeisen kulutuksen symboli ja ilmeisesti siinä vielä tämä ihmishahmo polttaa sikaria. Mä en sitä sikaria tästä näe, mutta jostain näin muistan lukeneeni, että hahmolla on sikari kädessä. Tämähän niin kuin, tavallaan aika ilmiselvällä tavalla, että mitä se minulle kuuluu, niin ehkä semmoista jonkinlaista, yhdenlaista yhteiskunnan niin kuin ilmapiiriä ilmentää, mutta mun tekee ehkä vähän mielessä puhua vielä siitä kasvisruokailusta, minkä Petri äsken nosti tuossa jotenkin vähätellen. Joo, mutta tavallaan, että mikä se nyt sen yhden pienen valinnan rooli tässä maailmankaikkeudessa on ja se toimijuus, niin siitä yhtenä esimerkkinä ensinnäkin se, että siitä on tutkimusta, että se on tavallaan yksi niistä niin kuin yksilön suurimmista valinnoista, mitä me voidaan ikään kuin ympäristön, ilmaston, luonnon eteen tehdä, että syödä kasvispainotteisemmin, se niin kuin ruokavalion päästöt ja ympäristökuorma on tosi merkittävä, eli toki se nyt se yksi kasvisateria ehkä sinänsä ei vielä maailmaa pelasta, mutta isommassa mittakaavassa. Ja Rosa puhui teknologiasta ja se on toki niin kuin kaikki tämä tehokkuus ja tehostaminen, missä teknologialla on iso rooli, niin on tavallaan siellä niin kuin ongelmien alkujuurena. Ja yksi juttu, mikä nyt meillä tänä päivänä on jotenkin arkea, jonka kanssa eletään, on sosiaalinen media, mikä nyt ehkä ylipäätään on enemmän tai vähemmän saatanasta. Että luultavasti se, mitä se saa aikaan, on niin kuin enemmän miinus kuin plusmerkistä. Että tavallaan se ylipäätään on ihmisten ajankäyttö, paljonko sosiaalisen median kanssa käytetään aikaa ja kuinka paljon se tuottaa kaiken näköistä negatiivista, mitä nyt saadaan uutisista lukea, vaikka nuorten mielenterveysongelmia ja niin edelleen. Mutta se positiivinen esimerkki, minkä halusin mainita, on sellainen Facebook-ryhmä nimeltä Sipsikalja Vegaanit. En tiedä, onko
täällä läsnäolijoille joillekin tuttu ryhmä. Ja mä olen siitä tutkimusartikkelin kirjoittanut erään kollegan kanssa. Ja tämä ryhmä sai noin ehkä 10 vuotta sitten alkunsa. Sen perusti Terhi Sotkamosta, mikä on jo minusta sinänsä niin kuin kiinnostava anekdootti. Se ei lähtenyt niin kuin city-vihreydestä liikkeelle. En muista nyt Terhin sukunimeä. Mutta Sipsikalja Veganeissa on tällä hetkellä semmoinen 68 000 jäsentä, eli aika merkittävä joukko suomalaisia. Ja sen meidän tutkimuksen mukaan kasvisruokavaliota niin kuin tuodaan monin tavoin ja pyritään edistämään. Ja viime vuoden lopulla esimerkiksi me saatiin tuoreet ravitsemussuositukset, jotka painottaa kasvispainotteista syömistä ja myös sitä ruokavalion niin kuin ekologista puolta, ympäristöpuolta, ja siitä syntyi valtava leikkele kohu muun muassa, että nytkö meiltä viedään kinkkusiivutkin leivän päältä. Ja se on yksi tavallaan tämmöinen niin kuin hallinnan keino, mutta tämä Sipsikaljavegaanit lähestyy ihan eri näkökulmasta sitä kasvissyöntiä. Ja se idea on se, että syödään tavallaan vegaanisesti, eli ei mitään eläintuotteita, mutta sen jälkeen kaikki on sallittua. Ja mitä semmoista mätömpää se ruoka on, niin sitä parempi. Eli siellä on mahtavia kuvia sellaisista valtavista kasvishampurilaisista tai muista tämmöisistä tosi raskaista rasvasista. Ja siellä on niin kuin haluttu kyseenalaistaa ja tuoda sellaista ihan erilaista kuvaa siitä, että jos tähän asti kasvisruokailijat on nähty sellaisina tiukkapipoisina porkkanan syöjinä, jotka kyttää toisten lautasia, niin tavallaan se on ihan erilainen näkökulma. Jotenkin tämä on minusta viehättävä esimerkki siitä, niin kuin, miten asiat voi lähteä kehkeytymään odottamattomasti ja miten niin kuin yksikin ihminen voi saada aika isojakin asioita aikaan. Et silloin on ollut tällä Sipsikalja Vegaanit Facebook-ryhmällä merkittävä rooli siinä, että kuinka paljon meillä on tänä päivänä esimerkiksi erilaisia niin kuin valmisruoka-kasvistuotteita ja marketeissa saatavilla. Et jotain tällaista, niin kuin Yrjö on jossain tilaisuudessa puhunut raikulimaisesta tekemisestä, niin minusta tässä Sipsikalja Vegaani-ajatuksessa on niin kuin semmoista raikulimaisuutta ja ehkä niin kuin sen tyyppisiä tämmöisiä jotenkin emergenttejä niin kuin toimijuuden muotoja me kaivataan entistä enemmän. Tuo oli tosi kiinnostava yhteys. Mä veikkaan, että tämä raikulimaisuus saattaa olla Ossin duuneista peräisin, että mä oon niin ruvennut uskomaan siihen asiaan, että tämmöinen on todella olemassa. Voi olla muitakin lähteitä tietysti, mutta siis tähän liittyy juuri se, että nämä henkilökohtaiset ratkaisut voi saada merkitystä sen kautta, että ne jollain tavalla alkaa edustaa jotakin. Että siinä tämähän on vanha kaikkien tuntema juttu, että henkilökohtainen on poliittista, mutta voisi olla vielä fiksumpaa sanoa, että henkilökohtainen on performatiivista. Koska poliittisuus taas sitten niin helposti assosioituu sellaiseen niin kapeeseen etujen ajamiseen tai johonkin, jota ei välttämättä tarvitse olla totta, mutta assosiaatiota on vaikea välttää. Mutta sen sijaan just se, että ratkaisuillakin voi olla sitä itse ratkaisua, siis henkilökohtaisilla, sitä itse ratkaisua laajempi merkitys sen kautta, että se jollain tavalla symboloituu johonkin laajempaan porukkaan ja voi käynnistää jotakin. Silloin vähän taide toimii. Se on ainakin yksi niistä tavoista, millä taide toimii. Ja silloin just niin kuin, tämä liittyy siihen, niin kuin mä sanoin äsken, että Ossilla voisi olla kaksi semmoista niin kuin esikuvatyyppistä hommaa, niin toinenhan on juuri hänen, niin kuin, jonka olen oppinut siis muilta. Tämä valtava aktiivisuus niin kuin yhteisten asioiden organisoimisessa. Knuutilan tila. Kuulin tänään. Marketta puhui sitä, että se oli Ossin niin kuin aloite paljolti, että se saatiin Ylimalkaan käyntiin. Ja sitten siellähän on nyt tämä, siis täällä Siurassa vähän Penttilästä eteenpäin on tämä Knuutilan ennallistettu tila, ja siinä on nyt sitten tämä muu tila
taidetila, joka viime kesänä avattiin, ja kaikenlaisia toimintoja kehittyi siihen, joka on nyt Siuraseuran ylläpitäminen ja tämmöinen, mutta juuri periaatteessa se on toimintaa, mihin kuka tahansa kykenee omassa ympäristössään niillä edellytyksillä, jotka ympäristö antaa, niin kuin tämmöinen kollektiivisuuden edistäminen. Niin eikö sitä Ossi Salmaan taidetta, jos se tarkoitus on niin häiritä ihmisten ajattelua. Niin mun mielestä siinä on kyllä hyvä ajatus, että niin kuin tavallaan mä kyllä symppaan ja komppaan ja yritän häiritä itsekin ihmisten ajattelua. Mulla on sitten vielä täällä kanssa voisin esittää. Tämä vähän liittyy jo semmoiseen, mitä tässä on ollut esilläkin tavallaan. Mistähän tämä on? Mä saan sen hiilata. Elikkä täytyy vielä saada sitä. Tämä on mielenkiintoinen laite. Tämän taideteoksen nimi on Vienti vetää. Ja tämähän nyt on siis, siihen jo viitattiin täällä, no siinä on siis tämmöinen vanha amme, jossa on ikään kuin jonkunlaiset pyörät pantu viereen. Ja siellä on tämä Ossin yksi tavaramerkki, tämä kanaverkosta rakennettu häkkyrä, joka esittää ihmistä, jolla on aurinkolasit päällä, joka istuu siinä viennin kyydissä sarasti. Ja siinä ikään kuin ollaan nyt sitten menossa sinne, minne vienti vetää. Mutta just tällä hetkellähän se, että kun me seurataan noita Ylen 8:30 uutisia, niin eilen puhuttiin Patrian panssarivaunuista ja toissailtana puhuttiin näistä droneista, joita joku suomalainen valmistaa. Ja siis tämmöinen ihmisen uutismuisto on 2 päivää, että mä enää muista mitä keskiviikkona sanottiin jotain samankaltaista. Tänään Helsingin Sanomissa sanottiin, että sotateollisuuteen kannattaa nyt sijoittaa. Siellä osakekurssit on noussut räjähdysmäisesti ja siellä annetaan piensijoittajille niin neuvoja, että miten tähän kannattaa suhtautua. Ja Suomen Kuulehdessä sanottiin, että elinkeinoelämä, siis tämänpäiväisessä sähköpostiuutisessa, että elinkeinoelämän valtuuskunnan johtaja se ja se suosittelee, vaatii, että Suomen varusteluteollisuis lisää vientiponnistelujaan. Ja siinähän tietysti tavallaan siis, tässä on myös semmoinen, että on olemassa tämmöinen valtavirtainen niin kuin tiedotusvyöry, ja että miten, istuuko ihminen siellä sisällä, niin kuin tässä Ossin duunissa, toi rautalankahäkkyrä, tai kanaverkkohäkkyrä tuossa sisällä, joka vaan menee mukana, vai millä tavalla siihen voisi pistää kampoihin, tämmöiseen niin kuin yleiseen ilmapiiriin. Sitähän me nyt tässä kysymme kai. No mä voin tarttua tuohon droneihin, että me niin kuin helposti ajatellaan näin, että joo, että droneja sinne ja tänne, ostetaan lisää droneja ja niin edelleen, mutta nämä dronithan on aivan mielettömiä tapovehkeitä. Eli drooniarmeijat kulkevat nykyisin jo yhdessä, ne pystyvät kommunikoimaan keskenään, ne kulkee drooniparvissa, ne pudottaa pommeja, ne menee sisälle asuntoihin ikkunoista, rikkoo ikkunat, tappaa ihmiset sisältä, ne pystyy itse menemään lataamaan itsensä ja niin edelleen. Ja kohta ollaan siinä tilanteessa, että on hyvin lyhyt matka siihen, että nämä droonit tekevät päätökset itse myös. Tällä hetkellä ei vielä, mutta siihen suuntaan ollaan kovalla vauhdilla menossa. Eli että tulee kysymys, että haluammeko me olla mukana valmistamassa tällaisia droneja? Ilmeisesti tällä hetkellä
Suomen hallitus ja muut valtapitävät ovat sitä mieltä, että totta kai menemme droonimarkkinoille, mutta täytyy ottaa huomioon, että vastapuolelta tulee myös droneja. Se ei ole pelkästään se, että me lähetetään niitä droneja johonkin, vaan sieltä tulee droneja takaisin. Ja tämä yleensä niin kuin unohdetaan. Sitten mä mietin tätä taiteilijan tehtävää tämmöisessä maailmassa, missä me eletään, tai aina taiteilijan tehtävää. Että tästähän on niin kuin puhunut paljon esimerkiksi Sartre aikanaan toisen maailmansodan jälkeen, että voiko taidetta enää tehdä niin kuin toisen maailmansodan kauhujen jälkeen. Ja mikä on taiteilijan tehtävä. Ja tätä taiteilijan sitoutuneisuutta monet filosofit ovat niin kuin, pohtineet tätä asiaa, taiteilijat myös. Että mikä on niin kuin, ja nyt ei puhuta sitoutumisesta mistään niin kuin päivän politiikkaan liittyvistä aiheista ja sitoutumisesta päivän politiikkaan, vaan nimenomaan sitoutumista tämän koko meidän planeetan tulevaisuuden suhteen. Ja jos mä teen itse niin kuin omaa taiteellista työtä, niin mä pohdin jatkuvasti sitä, että miten mä romaaneissani tuon näitä asioita, jotka todella, niin kuin, joita mä jatkuvasti pohdin, niin miten mä tuon niissä romaaneissa esille kertomuksen muodossa niin, että se ei ole saarnaamista, vaan että kaikki tavallaan niin kuin tapahtuu sen toiminnan kautta. Ja tästä niin kuin yhtenä esimerkkinä on tämä mun viimeisin romaani Väylä, jossa koko kirja kaikista teemoista, tapahtumista huolimatta, sen tärkein sisältö on se, että mä kuvaan ihmistä osana luontoa, ihmistä siinä ekologisessa lokerossa, mikä ihmiselle kuuluu. Ja näin niin kuin tavallaan, kun sen kertoo tarinan muodossa, jossa on monia muita tasoja, niin kun ihminen, ja tämä mä oon kuullut siis yleisöstä ympäri Eurooppaa, kun tätä kirjaa on käännetty erittäin hyvin, mutta Suomessa myös, että tavallaan se, että ensi kertaa ajattelin luettuani tämän romaanin, että miten ihminen voisi elää tasavertaisena lajina muiden lajien kanssa. Koska mehän ollaan kohotettu itsemme jumaliksi tänne kaikkien muiden lajien yläpuolelle. Se johtaa tuhoon, se johtaa siihen, mihin me ollaan tällä hetkellä menossa. Mutta meillä on aina se mahdollisuus pienillä teoilla, kuten kasvisruokailulla, kuten myös rakenteita muuttamalla, kuten roskia keräämällä, kuten kierrättämällä ja sorteeraamalla ja kaikilla tämmöisillä teoilla yhteensä me voidaan hakea sitä omaa paikkaamme tässä elonkirjossa. Sen takia ei pidä väheksyä mitään tietää. Älkääpäs nyt kuulkaa, ei se ollut se mun pointtini ollenkaan, että mä sitä väheksysin. Mähän teen niin, vaikka mä tietäisin, että mä niin kuolen niin tämä maailma tuhoutuisi seuraavana päivänä, niin se pitää silti tehdä. Pitää toimia sillä tavalla, kun on oikein. Eikä niin kuin miettiä sitä, että onko se iso vai pieni asia. Että siis, ei se ollut mun message, ettei sillä olisi merkitystä, vaan vaikka se tietysti sillä hetkellä tuli pieneltä tässä kaikessa hulluuden keskellä. Se oli vaan sellainen ajatus, joka syntyi, mutta en sitä suinkaan väheksy. Kyllä se jokaisen ihmisen ei täällä ole muita toimijoita kuin me ihmiset oikeasti näiden asioiden ratkaisemiseksi. Ei tätä nyt muut lajit tule ratkaisemaan kyllä. Kyllä se täytyy vaan meidän ihmisten se tehdä. Me ollaan tää sotku aiheutettukin. Tietenkin se on joka tasolla tehdyt päätökset on tässä tarpeellisia, mutta mä vähän kritisoin kuitenkin sitä ajatusmaailmaa. Tämä mun mielestä tulee tästä
meillä on aika monta vuosikymmentä ollut tämmöinen hyvin uusliberalistinen niin kuin politiikka vallalla, joka on, niin kuin, pyrkii myös tämän, että sitten on monia tämmöisiä ilmenismuotoja. Yksi on se juuri, että heitetään se vastuu ikään kuin sinne, että jos tämä nyt on sun mielestä tärkeää, niin tee sitten näin. Niin kuin se ei olisi sitten tärkeää muille, että okei, musta on tärkeää tehdä yksilöllisiä valintoja ihan siinä omassa elämässä, mutta sen lisäksi täytyy myös synnyttää sitä poliittista liikettä, koska ilman sitä joukkovoimaa tämä ei tule muuttumaan. Se on mun mielestä aivan selvä asia. Että se ei riitä, mutta se on tärkeää. Ja se on se vähin, mitä pitää tehdä. On se, että mitä voi tehdä siinä omassa elämässään sen valinnat. Mun mielestä nyt kun puhuttiin niistä, että tässä on tämmöisiä niin kuin vaiheita tässä ympäristöliikehdinnässä ja muussakin, niin kyllä tässä on nähtävissä muutenkin mun mielestä, niin kuin, että missä me nyt ollaan. Me ollaan tavallaan tämmöisessä jonkunlaisessa uusliberalismin jälkeisessä ajassa tietyllä tavalla. Meillä on ollut 80, oikeastaan 2000-luku niin politiikassa hyvin vahva tämmöinen uusliberalistinen suuntaus. Ja sehän on synnyttänyt nimenomaan, koska se on johtanut todella suuriin esimerkiksi tuloerojen kasvuun ja muu. Se on synnyttänyt populismin aika pitkälti, juuri se politiikka. Tämä on niin vastareaktio, tämmöinen, niin kuin, jos ajattelee, että minkälainen tämmöinen, niin kuin, tämmöinen nationalistinen populismi, mille se on vastaliike, se on just tällä uusliberalistiselle globalisaatiolle, se on se ikään kuin vastaliike. Mutta se on sikäli niin kuin, se ei ole mikään ratkaisu mihinkään, koska se niin kuin käpertyy sisäänpäin. Se mitä me oikeasti tarvittaisiin, olisi tämmöistä niin kuin vastuullisempaa yli rajojen ajattelua. Ei sitä, että me niin kuin lyödään rajat kiinni ja ajatellaan, että me täällä keskenämme vaan. Ei mitään näitä ongelmia ei pysty ratkaisemaan niin kuin pelkästään kansallisella tasolla. Kun me tarvitaan enemmän sitä yhteistyötä. Ongelma on vaan, että se globalisaatio on nimenomaan tapahtunut tämän uusliberalismin ehdoilla. Se on se ongelma. Eli siitä puuttuu semmoinen niin kuin sosiaalinen ympäristövastuu, joka nyt on sitten mahdollistanut se ihan valtavan niin kuin pääomien kasaantuminen niin kuin sille rikkaimmalle prosentille länsimaiden väestöön ja aiheuttanut valtavia ongelmia sekä siis eriarvoistumista sekä länsimaissa että toki sitten globaalisti myös. Että se on aika lailla niin juuri syy mielestäni ja sitä minkä krapulaa tässä nyt sitten eletään hyvin ikävällä tavalla kyllä. Toi oli kiinnostavaa, minkä Rosa nosti esiin, toi kysymys ihmisen ekolokerosta, joka mulle herää siitä muutamia ajatuksia. Et jos mä nyt ajattelin ihan omaa asemaani tällä hetkellä, niin kun asumme Riihimäen esikaupungissa, eläkkeellä ollut 10 vuotta ja syvästi kiitollinen siitä, että olen eläkkeellä ja näin poispäin. Mutta että siinä niin kuin tässä, koska ekolokerohan tarkoittaa, että kaikki lajit rakentaa itse oman ekolokeronsa ympäristönsä ehdoilla. Ja se on ihan niin kuin iso teoreettinen ja hyvin perusteltu niin kuin tutkimussuunta ekologisessa tutkimuksessa, joka on ihan erittäin kiinnostava. Niche construction on se näin hienolla kielellä. No joo. Mutta että siinä suhteessaan ihmiset ja muut lajit ei poikkea toisistaan lainkaan. Se tarkoittaa sitä, että inhimillinen toimeentulo edellyttää, se siis ehdottomasti johtaa joihinkin muutoksiin ympäristössä. Ja tässä on nyt sitten niin kuin 2 ulottuvuutta. Tämä tekee historiallisesti hankalaksi sen asian se, että luonto on ollut niin tavattoman muokkautuvainen. Että siis ihmiset kulttuurit on oppineet siihen, että voidaan tehdä melkein mitä vaan. Vallankin silloin, kun siihen perustana oli niin kuin tämmöinen vahva edistysusko, valistusajattelu ja muu, sitten se on aika iso vyyhti tämä asia. Mutta siihen liittyvä niin kuin kolonialismi.
se, että itse asiassa se luonto, jota muokattiin, oli naapurimantereilla ja sieltä hankittiin ne rikkaudet, joilla Eurooppa sitten niin kuin vaurastui ja elettiin itsensä ja tällä lailla. Mutta että siinä mielessä niin kuin se tämmöisessä historiallisessa katsannossa se ongelma on ollut siinä, että on voitu asettua, on ollut perusteet, siis sanotaan kokemusperäiset perusteet tällä hyvinvoivalla eurooppalaisella kulttuurilla. On ollut kokemusperäiset perusteet kuvitella, että luonto todella muokkautuu sellaiseksi, että me voimme sitä käyttää hyväksi ihan niin kuin me haluamme. Ja sehän on sitten niin kuin johonkin Suomenniemellekin levinnyt, jos metsiä hyväksi käyttöön, että puitahan siellä kasvaa, metsäthän siellä kasvaa edelleen, vaikka niitä hakataan kuinka paljon ja näin. Mutta että niin kuin tämän vastapainoksi sitten joku ajatus siitä, että mitä se niin kuin ikään kuin ekologinen lokero voi niin kuin henkilökohtaisesti merkitä, niin siinä tulee se, että mulla tällä hetkellä on 2 ajatusta, siis tämä on nyt ihan henkilökohtaisesti. Ikkunalaudalla kasvaa paprikan ja chilintaimia, ne pitää helmikuussa kylvää, niin nyt ne alkaa olla sellaisia 3 senttisiä ja kasvaa 0,5 senttiä päivässä ja se on aivan mahtavaa. Täytyy kastella joka päivä ja katsoa ja seurata ja puhua niille niin, että ne saa hiilidioksidia ja näin. Ja että se on niin kuin yksi osa tätä tämmöinen. Ja totta kai se vaatii semmoisen etuoikeuden, että ne voi sitten viedä kesäksi jonnekin kasvamaan, eli siinä ikkunalaudalle niin kuin aikuisten nämä chikit. Ja toinen on se, että odotamme leskelehtiä. Odotamme voikukkia, joka on aivan mahtava niin kuin luonnon elinvoiman ilmaisu tässä meidän omassa elinympäristössämme. Ja jollain tavalla niin kuin se, että tähän yleiseen puheeseen luontokadosta ja muusta, joka on hyvin todellista, niin voi liittyä myös se, että leskelehdet sitten alkaa kukkia niin kuin aivan surkeen alastoman Lahti-Forssa valtatien, kantatien penkalla. Yhtäkkiä siinä on niin kuin ziljoonittain leskelehtiä. Ja että siellä on, niin kuin, on tämmöistä niin kuin kasvuvoiman ilmaisua, ja että jos nämä jollain tavalla saa sovitetuksi yhteen. Ja siihen sitten tietysti tarvitaan muutakin kuin sitä, että kävelyhetkellä vihailee niitä leskelehtiä, vaikka sekin on hyvä juttu. Mutta se sitten palautuu siihen, että millä tavalla tämän tapaista niin kuin symbolisesti herkkää, mä sanoisin, että symbolisesti herkkää luonnon arvostamista, jossa nähdään myöskin se kasvuvoima. Ei nähdä luontoa ainoastaan niin kuin tuhoutuvana ja häviävänä, vaan kasvuvoimana. Siis tämä on mielenkiintoista nyt, kun puhutaan Ossi Sommasta, niin siellä on tietysti optimistinen luonto. Mutta muutenhan niin kuin luonto sinällään ei siellä niin kuin kauheasti esiinny. Muuta kuin semmoisena taustan kasvuvoimana. Mä ymmärrän sen kyllä sillä tavalla. Että tossakin on siis hoitamaton heinikko, jossa vienti vetää. Ja heinikko, vienti voi lähteä siitä, vetäköön vaan, mutta heinikko jää. Ihan pieni kommentti tähän, että useasti kun mä käyn puhumassa niin, näistä kirjoistani ja niiden teemoista, niin yleisöstä sanotaan, että ei ole mitään hätää ilmastonmuutoksen eikä ekologisen kriisin suhteen, että luonto on aina korjannut. Ja näinhän se todellakin on. Mehän nähdään Tšernobylissä, miten luonto on korjannut. Se on kasvanut kaikkien yli jo näin lyhyessä ajassa. Luonto valtaa ne paikat. Mutta että jos me eletään niin kuin pelkästään tällä ajatuksella, että luonto korjaa, niin kohta se on korjannut tämän ihmiskunnan pois täältä myös. Joo, mulla oli hyvin samantyyppinen tähän, no varmaan tällä yleisöllä ehkä optimistinen luonto on tuttu työ, mutta jos haluaa, niin se varmaan on myös siellä, jos
sen ottaa esille. Ja mä oikeastaan vähän mietin nyt, kun sitä optimistista luontoa katselin, että onkohan se työn nimi ikään kuin käynyt vanhaksi, tai onko se edelleen niin kuin paikkansa pitävä, tai jotenkin sitä niin kuin tämän päivän näkökulmasta sitä työtä voi katsoa myös niin, että luonto on ikään kuin voittanut. Luonto 1, ihminen 0, tavallaan se puu on päässyt kasvamaan jo hyvin isoksi samalla, kun se vaikkapa nyt ihmiskuntaa edustava auto siinä pikkuhiljaa niin kuin ruostuu ja maatuu. Ja jotenkin tästä minun ajatukseni niin kuin meni se ehkä populaarikulttuurin suuntaan. Mietin taas, että mistä kaikista suunnista me voidaan jotenkin ammentaa eväitä ja ajatuksia siihen, että mitä tässä nyt pitäisi tehdä. Ja jotenkin semmoiset dystooppiset tulevaisuuden kuvat sekä niin kuin vaikka tieteiskirjallisuudessa että tieteiselokuvissa, niin ne on tosi suosittuja ja jollain tavalla puoleensa vetäviä. Ja tästä on varmasti niin kuin minua fiksummat tutkijat kirjoittaneet monenmoista, en niitä keskusteluja hyvin tunne, mutta ajattelen jotenkin niin, että mikä niissä semmoisissa niin kuin hyvin dystooppisissa tulevaisuuden kuvissa vetää puoleensa, niin jotenkin se ajatus, että ihminen niin kuin sai ansionsa mukaan, paha sai palkkansa, mutta myös ajatus siitä, että tulevaisuus on niin kuin tiedetty ja tunnettu, että me pelätään epävarmuutta ja jotenkin se niin kuin ajatus tuntemattomasta tulevaisuudesta pelottaa, ja vaikka se olisikin semmoinen dystooppinen, niin se tuo tietynlaista sellaista turvaa ja lohtua, että on ikään kuin joku käsitys, että okei, no huonosti menee, mutta kuitenkin tiedetään, että mihin ollaan menossa. Et jotenkin niin kuin sen valossa mä ajattelisin, että me tarvitaan entistä enemmän semmoista aktiivista, niin kuin positiivisten tulevaisuuksien ajattelua ja kuvittelua ja luomista. Enkä nyt ehkä tarkoita minkälaisia jotenkin utopioita välttämättä, missä kaikki on hyvin, tai mä en tiedä, ollaanko me niin kuin kykeneväisiä kuvittelemaan semmoisia utopioita, mutta kuitenkin sellaisia niin kuin tulevaisuuden elementtejä ja suuntia, joita tavoitella. Ja tavallaan se on aktiivista työtä, mä näkisin niin, ja se on ehkä hankalampaa kuin niiden dystooppisten tulevaisuuksien kuvittelu. Mutta tästä sitten, että mistä me voidaan hakea eväitä jotenkin siihen niin kuin meidän oman ekologisen lokeron pohtimiseen ja jotenkin sen kestävämpään tai oikean kokoisen niin kuin ihmisen ekologisen lokeron tavallaan tunnustelemiseen, hahmottelemiseen, niin yritäisin mainita niin kuin kolonialismista ja siitä, että miten meidän jotenkin jalanjälki ulottuu niin kuin ympäri maailmaa, tai että suomalaisen jotenkin se ekologinen lokero ei ole vain tässä meidän välittömässä ympäristössä, vaan jotenkin me niin kuin riivitään luonnonvaroja ja ihmistyövoimaa ja mitä nyt ikinä niin kuin ympäri maailmaa. Mutta meillä on kolonialismia myös Suomen sisällä, mistä ei niin kuin välttämättä kauheasti niin kuin yhteiskunnallista keskustelua laajemmin käydä, mutta se on sellainen kysymys, mihin nyt erityisesti tuolla Lapin yliopistossa työskennellessäni, niin sille altistuin ja siihen havahduin ja viittaan tietysti niin kuin saamelaiskysymyksiin ja siihen, että meillä Suomessa asuu niin kuin Euroopan ainoa alkuperäiskansa, jotka edelleen osa harjoittaa niin kuin luontaiselinkeinoa ja poronhoitoa keskeisesti. Luin viime kesänä Anne-Maria Makkan väitöskirjan Siidan lait, jossa hän kirjoittaa niin kuin perinteisistä poronhoitajien niin kuin oikeusjärjestyksestä ja miten tavallaan vaikkapa maankäyttö on perinteisesti siidojen välillä jaettu ja miten se sitten törmää niin kuin suomalaiseen oikeusjärjestelmään ja paliskuntajärjestelmään ja näihin kaikkiin siihen liittyviin ongelmiin, mutta että hän kirjoittaa siellä myös niin kuin saamelaisesta ontologiasta, maailman ymmärtämisestä ja jotenkin
maailmakäsityksestä ja siitä tavallaan, miten elämää tarkastellaan niin kuin poron kanssa ajatellen. Että se poro on, ja jotenkin semmoista niin kuin monilajista, viitaten siihen, mitä Rosa sanoi, että tavallaan ihminen on nostanut itsensä niin kuin muun luomakunnan yläpuolelle, mutta että se semmoinen saamelainen niin kuin maailmankäsitys perustuu tosi tiiviisti siihen poron kanssa ajatteluun ja poron kanssa elämiseen ja jotenkin sitä ympäristöä ja elinmahdollisuuksia katsotaan sen toislajisen kautta ja tavallaan jos poro voi huonosti, myös niin kuin poronhoitaja voi huonosti, että se yhteys on tosi tiivis ja tavallaan helposti jonkinlaisia kestävän elämän malleja tutkimuksessa ehkä erityisesti, niin me etsitään jostain kauempaa tai niin kuin, vaikkapa niin kuin muualla elävistä alkuperäiskansakulttuureista monet tunnetut teoreetikot ovat oman ajattelunsa ammentaneet, mutta täällä Suomessa niin ei välttämättä olisi huono ajatus niin kuin tähän saamelaiseen tavallaan maailmankatsomukseen perehtyä paremmin ja yhtenä niin kuin sitä ekologisen lokeron hahmottelun osana. Joo, kiitos. Tuosta eräs muutamia ajatuksia heti. Eli yksi tämmöinen, jos palaan vielä tähän uusliberalismiin, koska mä on se tietysti. En siitä lainkaan pidä sellaista ajattelusta. Yksi sen niin kuin ajatus on se, että kaikki on niin kuin jotain omaisuutta pohjimmiltaan. Niin ja esimerkiksi jos ajatellaan, että vaikka täällä keskustelufoorumeilla, mitä tästä metsien suojelusta esimerkiksi, mä oon siinä aika paljon ollut mukana. Ja siellä aina toistuu tämä, että metsänomistaja saa tehdä metsällensä mitä haluaa. Ei se tietenkään niin ole, että niin kuin jotenkin ajatellaan, että se omistaminen, luonnon omistaminen on tärkeämpi kuin se luonto. Ja näinhän se ei tietenkään voi olla, vaan tässä pitäisi etsiä juuri tällaista, mitä säkin kuvasit, tällaista niin kuin yhteiseloa, jossa on niin kuin vastuullisuutta. Tietenkin jos ajatellaan, että joku omistaa metsän, niin mitä hän sitä oikeastaan omistaa? Sehän on ennen kaikkea eliöyhteisö ja täynnä erilaisia ekologisia prosesseja, ettei se ole suinkaan vaan ne puut, jotka voi päättää joko myydä tai ei myydä, vaan siellä on ihan tavallisella hehtaarin alueellakin voi olla 2000 lajia, jotka on hyvin monimuotoisissa vuorovaikutuksissa toisinaan. Jos omistaa tämän, niin on myös vastuussa siitä kaikista niistä asukkaista, mitä siellä asuu. Ei se niinku tietenkään ole niin, että tämä metsä on vaan jotain raaka-ainetta, jota voi niinku hakata ja myydä, vaan ihan välittämättä täysin, että mitä siellä niinku niille lajeille tapahtuu, jotka sitä metsää asuttaa. Näin ei voi ajatella. Se on semmoinen ikään kuin siinä ollaan sen ydinongelman äärellä, että mikä tässä meidän niinku luontosuhteessa just on niinku pielessä. Että siihen täytyy sisältyä semmoinen ajatus, että me itse eletään, me ollaan tämän eliöyhteisön yksi jäsen. Ja me käytetään tällä hetkellä aika paljon niin kuin aikaa ja energiaa siihen, että me esimerkiksi kasvatetaan omista lapsistamme niin kuin tämmöisiä niin kuin ihmisyhteisön jotenkin, miten me sellaisia kohteliaita ja vastuullisia jäseniä. Tähän käytetään meillä paljon aikaa. Ei varmaan aina tarpeeksi, mutta paljon kuitenkin. Ja mun mielestä me pitäisi ihan yhtä paljon panna panoksia siihen, että me kasvatetaan sekä lapsista että aikuisista tämmöisiä niin kuin vastuullisia ja kohteliaita ja huomaavaisia eliöyhteisön jäseniä. Että me niin kuin ymmärretään, että me ollaan niin kuin täysin riippuvaisia tästä ympäröimällä olevasta luonnosta monin tavoin, monin sitein. Ja me ollaan vain yksi niin kuin osa sitä kokonaisuutta, eikä me voida itsemme niin kuin nostaa sillä tavalla jalustalle, ettei meidän tarvitsisi välittää kaikesta siitä muusta mitään. Se on se, niin kuin se perusvirhe mielestäni. Tämä oli tosi tärkeä puheenvuoro. Mun ei tarvitse mennä kauemmas, kun ajatellaan omaa isoäitiä ja isoisää, jotka nimenomaan näkivät itsensä osana tätä elon kehää. Ja elivät sen mukaisesti siellä Tornionjokilaakson pienessä järvikylässä.
Ja heille oli niin kuin lähtökohtaisesti täysin niin kuin selkeä se, että he ovat osa sitä metsää, he ovat osa sitä pihapiiriä ja kantoivat vastuun niin, että omasta pienestä metsästä kävivät hakemassa sitten puut, jolla se 15 neliön pirtti lämmitettiin tai 20 neliön pirtti lämmitettiin. Ja erittäin tarkoin niin kuin Uki valitsi kaikki puut, mitkä tuli sitten käyttöön. Sitten mennään seuraavaan sukupolveen, eli mun äidin sukupolveen, jolloin kaikki tämä oli tuhoutunut. Kaikki tämä ajattelu oli tuhoutunut täysin, koska koulut opettivat jotain aivan muuta. Isoäiti ei käynyt kouluja, hän kävi 2 viikkoa kiertokoulua elämässään ja tuskin osasi lukea ja kirjoittaa. No äidillä oli jo toinen, äiti kävi jo talouskoulun, joka tarkoitti sitä, että hänelle opetettiin, miten ihminen hyödyntää maksimaalisella tavalla ympäröivää luontoa. Äiti kasvoi siihen ja siihen on kasvanut tämä kansakunta ja kasvanut siihen, että jos sä omistat metsän, sä todella saat tehdä sille mitä sä haluat. Ja nimenomaan näin, että mitä enempi ihmisellä on valtaa omaan alueeseen, omaan elämään, omaan lähipiiriin, sitä voimakkaammin hän haluaa käyttää valtaa luontoa kohtaan, koska se ei voi panna vastaan. Eli ihmiset, niin kun, mä tunnen paljon pohjoisesta ihmisiä, jotka on avohakanneet metsänsä, vaikka he ei tarvitse rahaa, ihan sen takia, ja he sanoo sen suullisesti, koska minulla on valtaa tehdä se. Eli tämä on erittäin tärkeä pointti. No nyt ollaan mun sukupolvessa. Nyt mä oon taas paljon lähempänä sitä mun isoäitiä. Eli se, että jos ihmisille opetetaan pienestä asti kunnioittamaan luontoa ja kunnioittamaan kaikkia lajeja täällä maapallolla, myös ihmislajia, niin näin me rakennamme tulevaisuutta. Mutta näinhän ei kouluissa valitettavasti vielä tapahdu, mutta askeleita siihen suuntaan jo mun mielestä on otettu, että lapsille opetetaan näitä asioita, että olemme osa luontoa, olemme yksi laji täällä ja täällä on muita lajeja kanssa. Ehkä taas palaan ruokateemaan, mutta sellainen yksi kasvussa viime vuosina ollut käytäntö, kaupunkiviljely, oli se sitten vaikka niitä chilintaimia siellä keittiön ikkunalaudalla tai sitten niinku palstaviljelyä tai muuta, niin mä näen, että siinä on myös sellaisia niinku tärkeitä tietynlaisen niinku toiminnan ja toimijuuden ituja ja tavallaan viljely ja kasvattaminen on sellainen, missä nyt hyvin konkreettisesti oppii ja näkee sen jotenkin, että ne kasvuolosuhteet ja kuinka hankalaa se on ja minkälaista vaalimista se niin kuin viljely ja kasvatus vaatii. Ja vaikka kaupunkiviljelyllä ei niin kuin tällaisesta niin kuin tuotannollisesta näkökulmasta tai ruokahuollon, ruokaturvan niin kuin näkökulmasta sinänsä niin kuin suurta merkitystä olekaan. Yksittäisessä taloudessa nyt voi olla, jos keskittyy johonkin juureksiin vaikka, niin niillä voi sitä niin kuin omaa ruokaa vuoden ruokalaaria mukavasti täydentää, mutta mä näkisin, että se merkitys on nimenomaan siinä niin kuin tietynlaisen taitoisuuden ja tietoisuuden muodostamisessa ja myös sellaisten uusien yhteisöjen rakentumisessa, mitkä niin kuin rakentuu sen viljelyn yhteisön ympärillä. Ja toki sitten niin kuin niitä on myös tutkittu, että kaupunkiviljely ylläpitää monimuotoista niin kuin muuta niin kuin niittykasvillisuutta ja semmoisia lajeja, mitä ei välttämättä muualta löydy, niin löytyy sieltä ympäriltä niin pienenä esimerkkinä.
vielä tuohon palaisin, mistä Rosa puhuu. Eli tämä mun mielestä hyvin tärkeä asia on se, että tähän luonnon arvostamiseen pitää sisältyä myös se ihmiselämän arvostus. Ja ne menee mielestäni niin kuin käsi kädessä myös. Ja usein sekin, että ne, jotka sitten eivät sitä vastuuta ja luontoa kohtaan koe, niin ennen kuin sitä usein koe myöskään toisia ihmisiä kohtaan. Että mun mielestä se niin kuin on jotenkin semmoinen niin kuin kyse, että mikä se empatian kehä ikään kuin on, että kuinka pitkälle se niin kuin ulottuu. Ja jos se ulottuu vaan siihen oman navan ympärille, niin ei silloin kyllä välitä, niin kuin, tai ihan vaikka sitten vaan ne oma perhe tai jotain semmoinen lähipiiri, niin ei sitten kyllä ulotu myöskään muihin ihmisiin välttämättä. Ja usein tämä kyllä näkyy myös toiminnassa, että nämä menee niin kuin käsi kädessä itse asiassa usein. Joo, tuo mulla mieleen sen, että meillä oli tilaisuus siis silloin kun Neuvostoliitto oli hajonnut, niin 90-luvun alussa parikin kertaa käydä Magadanissa, joka on siellä Alaskaa vastapäätä. Siellä kaikkein pahamaineisinta Gulagin, eli näiden vankileirien saariston seutua. Ja mulla oli siellä oppaana tämmöinen Dr. Berman, Daniel Berman, joka kerran tokasi, oltiin jossain vuorenrinteellä, että ei ole ihme, että täällä ei ole kukaan välittänyt luonnosta, kun täällä ei ole koskaan välitetty ihmisistä. Et se menee hirveän lähelle sitä, mitä se tuossa just äsken sanoi. Mutta sitten mä ajattelin vielä, että nyt tämä keskustelun aihepiiri tässä kohtaa, niin se tavallaan taas kelautuu yhteen tähän Ossin täällä läsnä olevaan perinteeseen, joka se, mulla oli joku ehkä lähes 20 vuotta sitten oli tilaisuus kirjoittaa yksi juttu hänen yhden näyttelynsä luetteloon ja mietin sitä aikana ja sitten keksin sille otsikoksi, että johdonmukainen toisinajattelija. Ja tämä toisinajattelijahan aina myös toisin tekijä. Mutta kun tekee toisin, niin täytyy valita, että mitä tekee toisin. Eihän kaikkea. Ei voi jättää syömättä tai hengittämättä, vaan täytyy valita se, mitä tekee toisin. Ja siinä on nyt tämä toinen puoli, mikä tässä on ollut esillä näissä taideteoksissa, että on kykenee niin kuin luomaan semmoisia uudenlaisia symboleita, jotka jollain tavalla johtaa ajatteluun ja parhaassa tapauksessa myöskin tekemiseen, siis että sehän on aina tekemistä. Ajattelukin on tekemistä. Mutta johtaa tekemisen johonkin niin kuin uusille urille, jota ei ole aiemmin ollut kuvitellut edes olevan olemassakaan. Mutta sitten tähän toisin tekemiseen liittyy myös se, että sitten täytyy kyllä vastustaa vastaavasti jotakin. No, asevarustelu ja tämmöinen oli tietysti Ossilla ihan selviä. Ja just nämä, onhan nyt just mitä se minulle kuuluu, jonka Minna tähän hetki sitten nosti, niin se on ollut yksi mun suosikkitöistäni siellä kautta aikoja. Ja siinähän on just se taustamerkitys, että ehkä sulle ei kuulukaan, mutta kun ei kuulu, niin huonosti käy. Olisi parempi, että sulle kuuluisi. Siis se, mitä muille kuuluu. Sehän on just tämmöinen niin kuin yksilöllisyyden, itsekeskeisyyden, sanotaan itsekeskeisyyden umpikuja. No niin, mutta just tämä, että mitä niin kuin vastustetaan, niin siitä ei ole pitkä aika, kun meillä oli just keskustelu, jossa meidän nuorempi poika nosti esiin tämän kysymyksen. Se liittyy tuohon uusliberalismiin itse asiassa. Että uusliberalismin yksi tämmöinen tuote, korkein tällä hetkellä niin kuin nousussa oleva hahmo on semmoinen, mitä voi kutsua teknofeudalismiksi, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että kun olemme sidoksissa kaikenlaisiin internetteihin ja kännyköihin ja tämmöisiin, siitä seuraa se, että olemme velvollisia kuukausittain maksamaan niille aikamoiset summat tämän systeemin ylläpidosta. Ja siihen tulee sitten semmoinen jossain mielessä vastaavanlainen suhde kuin on feudalismin aikana ollut, tai nyt torpparijärjestelmän aikana Suomessa.
että joudutaan tekemään 2 päivää työtä isännälle, jotta saadaan hevonen, jolla saadaan sitten 3. päivänä oma peltotilkku muokatuksi. Niin kuin tämän tapaisia riippuvuussuhteita. Ja sitten kysymys on silloin siitä, että miten niistä irtaudutaan. Ja tietysti tämä sosiaalinen media on yksi niin kuin ilmenemä siitä, että mitä enemmän sä olet sosiaalisessa mediassa kiinni, sä luultavasti olet sitä tiukemmin kiinni myös näissä ihan siis taloussuhteissa. Siis feodalismihan on tässä mielessä, tämä teknofeodalismi on niin kuin taloudellisia riippuvuuksia, jotka ylläpitää meidän arkielämäämme, mutta joista pitäisi jollain tavalla pystyä rimpuilemaan irti, jotta olisi vaihtoehtoisia tapoja tulla toimeen. Että jos ollaan liian ollaan riippuvuussuhteessa sellaiseen systeemiin, jota periaatteessa vastustetaan, niin kumpi voittaa? Kumpi ja kampi, kumpi voittaa? Kyllä kumpi voittaa. Ihan lyhyesti tuohon vaan, että kun ajatellaan tilannetta jo tällä hetkellä, että alle 30-vuotiaista ihmisistä Suomessakin suurin osa hankkii tietonsa podcasteista ja sosiaalisesta mediasta eri muodoissa, ja valtamediaa seuraa vaan me vanhat ihmiset. Eli se näyttää tietää, että mihin ollaan menossa. Eli riippuvuus ja teknofeodalismi vaan syvenee. Ja kysymys kuuluu, miten sitä vastustetaan? No siihen en nyt lähde vastaamaan, mutta tuli toinen ajatus mieleen, eli juuri tästä niin kuin luonnon ja myös ihmisten niin kuin välineellistämisen niin kuin yhteydestä. Niin ehkä semmoinen toinen erittäin suuri ajatusten häiritsijä, vielä suurempi kuin Ossi Somma, että jos ajattelee, että kuka on todella häirinnyt ihmisten ajattelua ja ihmiskuvaa, niin Charles Darwin. Enemmän varmaan kuin kukaan muu oikeasti. Ja itse asiassa semmoinen mielenkiintoinen asia, että monet ei tiedä, eikä se ole yleisesti tiedetty, että yksi asia, mikä vaikutti Darwinin ajatteluun, oli se, että hän oli niin kuin voimakas orjuuden vastustaja. Ja se oli yksi semmoinen, niin kuin, kun orjuuttahan puolustettiin nimenomaan tämmöisillä epäinhimillistämisellä, mustien esimerkiksi epäinhimillistämisellä, että ne ei ole ihmisiä ollenkaan. Ja itse asiassa tämä oli yksi semmoinen asia, mitä sitten, niin kuin, mikä toimi kimmokkeena itse asiassa tämän evoluutioteorian kehittämisessä. Siis ei tietenkään, siinä oli monia, ne vaikutteet tuli monista suunnista, mutta tämä oli yksi sellainen. Että osoittamalla, niin kuin, paitsi että Darwin sitten tavallaan kumosi sen, että joo, mustat ovat ihan samalla lailla ihmisiä kuin kaikki valkoisetkin, mutta tuli kumonneeksi myös tämän jyrkän erottelun niin kuin ihmisen ja muun luomakunnan välillä. Et se on niin kuin mielenkiintoinen, että mun mielestä siinä näkyy hyvin tämä tämmöinen empatian kehä, mistä me puhuttiin, niin kuin se, että se niin kuin, että ylipäänsä on kyky niin kuin nähdä arvoa muissa kuin omassa itsessään ja ihan omassa lähipiirissään. Ja se, niin kuin, kuinka pitkälle me kyetään se niin kuin ulottamaan tähän asti, ei kauhean pitkälle, tai se niin kuin, on aika ihmisyhteisö rajoittunut ja siinä on niin kuin hyvin erilaisia kehiä eri ihmisiä, että kuinka laajalle se ylipäänsä on se sosiaalinen omatunto esimerkiksi rajoittunut, onko se vaan niin kuin se oma itse, se on se ääritapaus, tai sitten se on se oma perhe, tai sitten joku oma ystäväpiiri, tai sitten joku ehkä suomalaiset. Se on joillekin se on suomalainen, mä en pidä suomalaisia mitenkään niin kuin erityisenä porukkana siinä mielessä, että tämä rajat jotenkin määrittelisi jotenkin sen, että johon mun empatiani esimerkiksi pitäisi pysähtyä tuohon rajalle. Ihan samanlaisia ihmisiä siellä elää siellä rajojen toisella puolella. Tämä on niin minusta kauhean mielenkiintoinen kysymys, että niin kuin, kuinka pitkälle tämän meidän niin kuin, myötäelämisen ja tämmöisen, niin kuin, mitä mä sanoisin, niin kuin,
mihin me pystytään niin eläytymään, kuinka laajalle se ulottuu. Tulee tuohon jatkeena mieleen pieni kommentti tavallaan tai siihen, että mitä on tehtävissä, mitä pitäisi tehdä, niin semmoinen lasten kasvatuksen peukalosääntö, tarvitaan sopivassa suhteessa rajoja ja rakkautta, mikä on tavallaan hyvin naivia ja samaan aikaan niin kuin hyvin yksinkertaisuudessaan voimakas. Ja tässä nyt rajat ei viittaa niinkään mihinkään maantieteellisiin tai muihin rajoihin, vaan enemmänkin siihen niin kuin oman toiminnan rajaamiseen ja oman semmoisen niin kuin haluamisen rajaamiseen. Kaikki ei ole mahdollista, kaiken ei tarvitse olla mahdollista, kaikkea ei tarvitse saada. Ja se on myös lohdullinen ajatus jotenkin, että me ollaan eletty semmoisessa niin kuin semmoisessa ilmapiirissä maailmassa pitkään, että tavallaan mikä tahansa on mahdollista vaikka nuorelle ihmiselle, mikä aiheuttaa sit suurta ahdistusta myös, kun ei tiedä mihin suuntaan lähtisi, jos kaikki ovet on kerran auki. Ei ne ole, eikä kaikki ole mahdollista, että semmoinen niin kuin tietynlainen sen oman tekemisensä ja ihmisyytensä rajaaminen niin kuin sopivan kokoiseksi. Ja se rakkaus myös ja empatia, miten se sitten ulottuu, kuinka kauan se mun mielestä sitä ei voi tavallaan yliannostella. Lapset ei mene rakastamalla pilalle, eikä niin kuin muunkaan lajiset varmasti. Et ehkä sellaisia niin kuin viestejä ja pieniä tekoja, mitä jokainen voi niin kuin niissä omissa konteksteissa ja piireissään niin kuin tehdä jatkuvasti. Ja semmoinen omasta itsestä ylipääseminen ehkä siinä mielessä, että tavallaan ne semmoiset hulluuden hiiden kirno on hyvin äänekäs ja vailla minkäänlaista itsekritiikkiä. Ja jotenkin, että me tarvitaan sille niin kuin vastaääniä ja me, jotka ehkä helposti ollaan hiljaa ja murehditaan niin kuin päässämme asioita sanomatta sitä ääneen, niin meidän täytyy sanoa niitä asioita eri yhteyksissä ääneen, että tavallaan myös se toisenlainen todellisuus niin kuin saa tilaa kasvaa. Joo, siis jos me ajatellaan tätä nettiä, sosiaalista mediaa, tekoälyä, niin Piilaakson internetin luojat, sosiaalisen median luojat tekivät pari vuotta sitten tämmöisen kirjelmän. Sen allekirjoitti kymmeniä näitä ihmisiä, jotka ovat tämän netin ja sosiaalisen median luoneet. He niin kuin peräänkuulutti sitä, että valtioiden on ehdottomasti reguloitava, eli niin kuin luoda säännöt siihen, että mitä julkaistaan näillä alustoilla, ja myös tekoälylle pitää viimeistään tässä vaiheessa luoda niin kuin todella rajat ja säännöt, miten niin kuin tulevaisuudessa yhdessä globaalisti pelataan, koska muuten tämä teknologia ottaa niin kuin vallan. Tämä meni kuuroille korville, paitsi kyllä Suomessakin se onneksi julkaistiin, tai siis tieto julkaistiin, että tämmöinen on tapahtunut. Ja tähän liittyy se, että nämä tyypit eivät anna omille lapsilleen, jotka on luoneet siis älypuhelimen, he eivät anna omille lapsilleen älypuhelinta. He on Piilaaksoon perustaneet koulut, jossa ei ole nettiä, jossa ei saa olla älypuhelimia, ihan sen takia, että he ovat tutkineet aihetta ja ovat sitä mieltä, että tämä on erittäin niin kuin haitallista nuorille ja lapsille. Ja täällä meillä mikä on tilanne? Täällä niin kuin näistä asioista on juuri alettu onneksi puhumaan. Mutta se rajoittaminen niin kuin jossakin kouluissa, se
tai perheissä niin kuin älypuhelimen käytön rajoittaminen, se on siis taistelua tuulimyllyjä vastaan. Se täytyy tulla valtioiden taholta todellinen regulointi, miten näitä käytetään, koska vanhemmat tulee aina häviämään älypuhelimelle. Että tämä on niin kuin käytäntö sen osoittanut. Eli meidän pitäisi vaatia niin kuin regulaatiota kaikkeen, mikä tapahtuu internetissä, sosiaalisessa mediassa ja tekoälyssä. Mitään tämän suuntaista kuitenkaan valtioiden taholta ei ole vielä tapahtunut. Nyt mun vähemmän tarkka korvani ottaa tuolta ulkopuolelta semmoisia kellojen kolahduksia, jotka viittaa siihen, että vaikka näissä mikrofoneissa on vielä 4 tuntia puheaikaa, niin kirjasto menee kiinni. Ja meidän täytyy luultavasti kunnioittaa sitä, että henkilökunnan pitää päästä täältä pois aikanaan. Eli nyt tässä kävi ilmi, että tämä keskustelu oli niin vilkasta, että ei nyt ehditty pyytää puheenvuoroja yleisöltä, mutta ainakin minä olen tyytyväinen siitä, että oli vilkas keskustelu ja haluan lämpimästi kiittää keskustelun osanottajia ja myös yleisöä, joka ei suuresti häiriköinyt eikä häirinyt tätä keskustelua, että voimme olla kaikki tyytyväisiä ja kiittää tästä illasta ja kiittää yhdistystä tämän järjestämisestä. Olisi pitänyt häiritä enemmän. Kiitos oikein erinomaisesta paneelista. Varmasti meille kaikille jäi hyvinkin paljon evästä kotiin vietäväksi. Ja täältä ei tosiaan ei meillä ole niin kiire, että me tänne mennä raivailemaan. Niin tuolla sivupöydällä on kaikkea näitä meidän yhdistyksen tuotteita, että sieltä voi niitä ostaa ja samalla tukea tätä meidän tärkeää työtä. Mutta oikein aurinkoisia kevätpäiviä ja toivotaan kuitenkin, että nyt tulisi sellaiset rauhallisemmat ajat maailmaan. Että ei mennä sinne hiilenkirnuun, vaan yhtään ulkopuolelle.